Hei, tervetuloa kaikki munkin puolesta. Tämmönen viedetään tässä pieni tämmönen paneeli. Mun nimi on Eppu Salminen ja mä yritän tässä vähän jakaa panelisteille tässä puheenvuoroja ja pitää tätä vähän jöötä tässä yllä. Ja sitten kun me ollaan juteltu, mä saan kysymyksiä tähän eteen ja mä esitän heitä sitten. Täällä on ilmeisesti systeemi, että voi kirjoittaa myös näköjään lapulle. Ja avataan sitten yleinen keskustelu, että sitten lähtekö kaos käyntiin, mutta pidetään tämä nyt tässä näin, että kuunnelkaa mitä näillä viisailla panelisteilla on täällä sanottavaa. Mä oon siis näyttelijä Eppu Salminen, mä oon Helsingin kaupunginteatterissa tällä hetkellä kirjoilla. Olen ollut täällä Tampereellakin 7 vuotta aikoinaan tuossa Työväenteatterissa. Näytelin muun muassa nuorta Väinö Linnaa, tämä on niin kuin sillä ihan kiva paikka olla täällä Väinö Linna aukiolla. Ja mulla on henkilökohtaisesti, niin mä oon ollut tuolla aktiivisesti noilla keskustelupalstoilla aina välillä mukana ja sieltä mut on ilmeisesti pongattu. Itse erosin kirkosta 17-vuotiaana. Olen tässä nyt ihan puolueettomana, heittelen teille kysymyksiä, mutta että olen kaikille tässä nyt tasapuolinen. Mutta mulla on itselläni 4 lasta ja mä oon itse käynyt hakenut nimiä aikoinaan tuohon ET-opetukseen. Ja itse tämän kouluhomman käynyt aikoinaan Hollolan lukiossa, niin käynyt läpi näitä taisteluita, että kun pyysin, että ei ole tarvitsisi olla aamunavauksessa paikalla, niin sitten tietenkin se kuului käytävillä se aamunavaus. Ja sitten mä sanoin, että mä tulin vähän myöhemmin kouluun, niin sitten kun aamunavaus kesti vielä 5 minuuttia, vielä minuutin, niin mä tulin 5 minuuttia myöhemmin, niin mä sain sitten myöhästymisiä ja kaikkea. Ja sitten ei ollut korvaavaa opetusta, niin aina heitettiin sitten uskonnon tunneilla, kävelin siellä kanssa pitkin käytäviä ja muuta. Että koin tämän silloin näin ja sitten noiden vanhempien lasten, mun vanhin poika on 24, nuorimmat on 1 vuotta ja vajaa 3 vuotta. Ja näiden vanhempien kohdalla oli myös sitä, että kun on joulukirkkoa ja muuta, niin sanoin, että voi mennä, jos haluaa. Ei halunnut, niin sitten laitetaan yksin luokkaa tekemään matematiikan tehtäviä. Ja viimeiset vuodet tein sitten niin, että ilmoitettiin vain, että ollaan kipeitä. Että ei jaksanut tapella sitä, että on tämmöisiä käynyt läpi. Olin itse vaihto-oppilaana Indianassa aikoinaan 16-vuotiaana. Ja siellä oli silloin tämmöinen moral majority, tämmöinen uskonnollinen oikeisto nosti päätään. Ja mä jotenkin niille lämpimillä, kun tulin Suomeen, niin mä erosin täälläkin kirkosta. Että suomalainen kirkko sai vähän niin kuin väärää. Jerry Falwellia ja muita, ketä siellä silloin oli, niin sai vähän maistaa niin kuin vähän väärin. Tuli sieltä, että minä eroan heti. Ja mummo allekirjoitti jonkun lapun, piti saada joku lupa siihen silloin. Mutta tämmöinen pieni alustus. Olen itse, kun on ollut noita nimenantojuhlia, että ollaan tehty, hyvin se on toiminut, että vanhimmalle pojalle antoi nimen Vesa Vierikko ja toiseksi vanhimmalle Veikko Sinisalo ja tuli Pelle Miljoona ja toi Vainion Ilkka, Junnun poika viimeksi, että on ollut kivoja juhlia, toimisen niinkin. No, mutta tämmöinen pieni alustus meikäläisestä ja mä haluan esitellä tässä teille meidän hienot panelistimme, eli jos lähdetään tuolta toisesta päästä pöytää, niin siellä meillä on Tuovi Pääkkönen, vuoden uskonnonopettaja. Seuraavaksi on Kimmo Ketola Kirkon tutkimuskeskuksesta. Sitten on Satu Elo, Latokartanon koulun rehtori ja Eero Salmenkivi. Seuraavana filosofian elämänkatsomustiedon didaktiikan yliopiston lehtori. Ja sitten vieressäni tässä Sofia Nykänen, lukiolainen. Menikö oikein? Aletaan hommiin tässä ja mä oon ymmärtänyt, että Tuovi ja Kimmo haluaa pitää pienet alustukset. Aloittaako Tuovi? Ole hyvä. Kivampi on puhua täällä seisoviltaan. Mulla ei ole nyt mitään dioja, mä saan niitä ihan riittävästi tuolla koulussa käyttää, niin ajattelin ihan luottaa puhutun sanan voimaan. Eli olen siis Tuovi Pääkkönen ja kun täällä nyt on nähtävästi kaikki tämän historiansa kertoo, niin olen ihan varmaan parin kuukauden iässä kastettu Evlut-kirkon jäseneksi ja olen yhäkin Evlut-kirkon jäsen. Ja tosiaan uskonnonopettaja ja filosofian opettaja Tampereen yliopiston normaalikoulussa. Ja mä aion käsitellä tässä puheenvuorossani 2 teemaa. Ensimmäinen liittyy tähän paneelin mainoksessakin esitettyyn kysymykseen, jota Joannakin jo käsitteli. Eli tätä, että miksi koulu on uskonnollisempi kuin yhteiskunta sen ympärillä. Ja toinen sitten liittyy tähän uskonnon harjoittamisen järjestämiseen. Ja kerron pikkusen Tampereen normaalikoulun toiminnoista. Mutta tähän ekaan aiheeseen. Jotta voisi pohtia sitä, miksi koulu on uskonnollisempi kuin yhteiskunta, täytyy siis kysyä 3 kysymystä. Ensinnäkin, mitä on uskonnollisuus, josta me puhutaan? Toiseksi, onko koulu todella uskonnollisempi kuin muu yhteiskunta? Ja sitten kolmanneksi, jos näin on,
niin onko uskonnon näkyminen koulussa enemmän kuin yhteiskunnassa sitten hyvä vai huono asia? Eli nyt ensimmäisenä, mitä on uskonnollisuus? Siitä nyt voisit puhua vaikka kuinka pitkään, mutta ihan lyhyesti koitan tiivistää näin, että uskonto on vaikeasti tulkittava monimuotoinen ilmiö, josta löytyy monia asioita ja aspekteja. Siihen on kietoutuneena tiedollisia, toiminnallisia, emotionaalisia, sosiaalisia, kulttuurisia piirteitä. Uskonto ei ole huonoa tiedettä, vaan se on omanlaisensa elämänalue, jota voisi varmaan paremminkin verrata siihen taiteeseen. Tämähän ajatus jonkin verran oli tuossa esillä alustuksessa. Eli uskonto lähenee jollain tavalla kokemuksellisuuden kautta enemmän taidetta kuin tiedettä. Ja tiedettä se nyt ei ainakaan ole. Uskonnon merkitystä ei pidä ylikorostaa eikä alikorostaa. Uskonnon vaikutukset kulttuuriin ovat ilmeisiä, mutta kaikki kulttuuri ei ole uskontoa tai uskonnon synnyttämää. On uskonnollisia perinteitä, mutta kaikki perinteet eivät ole uskonnollisia. Uskonnolla on vaikutuksensa vallitsevaan moraaliin, mutta on ilman muuta selvää, että moraalista ajattelua voidaan tietenkin tehdä ilman Jumalaakin tai ilman uskoa yliluonnolliseen. Monien asioiden taustalla voi nähdä uskonnon tai kirkon historiallisen vaikutuksen, mutta sillä ei ole nykyään ihmisille, ainakaan kaikille, kovin suurta merkitystä. Esim. Reformaation vaikutus koululaitoksen syntyyn ja lukutaitoon on merkittävä. No, entä sitten? Meillä on hyvä koulu ja osaamme lukea. Pitäisikö siitä kiittää kristillistä kirkkoa? Tavallaan, mutta mitä se sitten tarkoittaa käytännössä? Jotkut uskonnolliset perinteet taas sitten ovat säilyneet, mutta maallistuneina, eikä niitä enää mielletä uskonnollisiksi. Raamatun perinne vaikuttaa esim. Nimissä, ajanlaskussa ja juhlissa. Joskus 8-luokkalaisten kanssa käyn läpi koko luokan oppilaiden etunimet ja näin äkkiä näppituntumalla sanoisin, että noin puolella on sellainen etunimi, joka on Raamatun peruja. No, uskonnon syvin olemus ei ole kuitenkaan sen vaikutuksien luetteleminen. Uskovalle uskonto tai usko on tapa katsoa todellisuutta. Se ei ole jotain, mikä nähdään, vaan sillä nähdään. Yksi ihminen voi nähdä koko maailman Jumalan maailmana ja oman elämänsä uskon valossa. Toinen ihminen taas ei näe maailmassa mitään jumalallista. Siis uskonnossahan on kyse todellisuuden oivaltamisesta, tietystä näkökulmasta. Siksi se on usein niin kokonaisvaltaista ja voi näyttäytyä hyvin outonakin sellaiselle ihmiselle, joka itse on uskonnoton. No sitten se toinen kysymys. Onko koulu uskonnollisempi kuin muu yhteiskunta? Mikä kaikki yhteiskunnassa on uskonnollista? Riittääkö, että asialla tai ilmiöllä on uskonnolliset juuret, vai pitääkö sillä olla uskonnollinen merkitys kaikille ihmisille? Kerään koulussa luokkani seinälle kiinnostavia lehtileikkeitä, ja me luetaan niitä yhdessä oppilaiden kanssa, opiskelijoiden kanssa, ja monesti opiskelijat pysähtyy lukemaan niitä ihan itsekseenkin. Minusta tuntuu, että Hesari ja Aamulehti pursuavat uskontoon, etiikkaan, arvoihin ja tällaisiin asioihin liittyviä tekstejä ja viittauksia. Ja olenkin alkanut miettiä sitä, että tässä on kyse näkökulmasta. Minä näen uskonnollisesti kiinnostavana monen sellaisen asian, jota joku muu ei sellaisena näkisi. Eli uskonto näkyy yhteiskunnassa, kun niin katsoo. Kolmas kysymykseni kuuluu, onko uskonnon näkyminen koulussa, jos näin on, nyt sitten hyvä vai paha asia? Toisaalta voi ajatella, että koulun tehtävä on ylläpitää kulttuurin ilmiöiden tuntemista edes perustasolla, jos perheet tai yhteisöt eivät sitä tee. Kulttuuriperinnön, myös uskonnollisen, vaaliminen on arvokasta ja se tukee yksilön kykyä lukea kulttuuria. Muodikkaasti sanomme monilukutaitoa. Kysymys on siis kuitenkin viime kädessä arvoista. Mitä me pidämme tärkeänä? Onko uskontoon liittyvän kulttuurin tunteminen tärkeää?
Kun asian vie tälle tasolle, on vaikea perustella kantaansa pelkillä fakta-argumenteilla, arvot kun eivät perustu tosiasioihin. Toisaalta, puhun nyt itseni kanssa ristiin, voi sanoa, että koulun pitääkin heijastella ympäröivän yhteisön ja oppilaiden kotien arvoja. Perhon kunnassa, jossa 94% väestä kuuluu evlutkirkkoon, voivat koulun tilaisuudet mielestäni olla erilaisia kuin monikulttuurisessa Helsingissä. Jos oppilaiden perheissä luetaan ruokarukous, en näe sitä ongelmallisena koulussakaan. Tässä pikkuisen kyllä provosoin, mutta ajattelin, että miksi ei, jos se kaikille sopii. Ketään ei tietenkään pidä pakottaa rukoilemaan, tämä on ihan selvä juttu. Ja sanon tämän silläkin näkökulmalla, että en ole itse koskaan tuottunut ruokarukouksiin. Koulun tehtävä mielestäni ei ole uskonnollisten tilaisuuksien tai rukouksien järjestäminen, mutta niitä voidaan koulussa järjestää, jos yhteisö kokee ne itselleen tärkeiksi. Kun ollaan suomalaisessa kontekstissa, voi kuitenkin olla vaikeaa tietää, mikä on yhteisölle tärkeää. Suomalaiset kun eivät kovin usein tuo esille toiveitansa uskontoon liittyen tai siitä irtipääsemiseksi. Tämä yleisö täällä ehkä on poikkeus. Monelle uskonnolliset asiat ovat kerta kaikkiaan yhdentekeviä. Ei paljon väliä. Monelle taas yksilön ja perheen uskonnollisuus on äärimmäisen tärkeää, mutta sen esille tuominen voi olla aika arka asia. No, sitten näistä tilaisuuksista ihan lyhyesti. Eli meillä Norssissa Tampereella varmaan käytännössä tilanne on sama kuin aika monissa muissakin suuren kaupungin koulussa. Mä puhun nyt yläkoulu- ja lukiokokemuksesta. Vielä 6-7 vuotta sitten seurakunnasta käytiin pitämässä päivänavaus kerran viikossa keskusradion kautta. Sitten puututtiin koulussa yhden kouluun saapuneen sähköpostin perusteella siihen, että miksi seurakunta pitää päivän avauksia, ja näistä alettiin keskustella. Pyrittiin ratkaisemaan se tilanne sillä tavalla, että rehtori pyysi, että seurakunnan työntekijät pitäisivät informatiivisia ja ei-uskonnollisia päivän avauksia. Tämä ajatus tuntui kuitenkin aika absurdilta, koska tuntui aika hullulta kutsua pappi puhumaan ja sitten sanoa papille, että et saa muuten sitten puhua uskonnollisesti. Me päädyttiin sitten sellaiseen tilanteeseen, että pidettiin seurakunnan päivänavaukset ennallaan, mutta niiden aikaan oli eri tilassa, johon ei sitten kuulunut tämä keskusradio, oli sitten päivänavaus uskonnottomille erikseen. Ongelmaksi muodostui se, että aika monet uskonnottomat ei kuitenkaan sitten saapuneet näihin tilaisuuksiin. Koululla ei ollut oikein voimavaroja taluttaa heitä väkisin sinne. Pari vuoden päästä seurakunnan päivänavauksia vähennettiin kerran kuussa pidettäviksi, ja sitten niin 2 vuotta sitten päädyttiin sitten siihen, että mitään säännöllisiä päivänavauksia seurakunnalla ei ole. Sen sijaan kutsuimme seurakunnan väen kokoukseen ja keskustelimme vakavasti, että mitä ja millaisia tilaisuuksia me haluamme. Ja me halusimme koulussa suunnitella kaikki kunnolla, tiedottaa asioista ja myöskin selvittää, että kuka osallistuu mihinkin tilaisuuteen. Aina lukuvuoden alussa oppilaille ja kodeille lähetetään tästä tiedote ja he sitten kirjallisesti ilmoittaa, että mihin osallistuvat. Tämä koskee sitten kirkkoon kuuluvia ja kuulumattomia yhtä lailla. Meidän nykyiset tilaisuudet ovat joulukonsertti ja pääsiäiskirkko. Me luovuimme alkajaisjumalan palveluksesta, koska se tuntui vähän diskriminoivalta, koska miten sitä aloitetaan yhdessä kouluvuotta, kun kaikki eivät ole siellä paikalla. Ja meillä ei päättäjäiskirkkoa sitten koskaan ole ollutkaan. Sen sanoisin, että tämä järjestely on toiminut aika hyvin, mutta ehkä sillä tavalla voisi sanoa, että paremminkin voitaisiin niitä uskonnottomien tilaisuuksia kyllä suunnitella. Tässä meillä on vielä elokuvien katselun ja kirjastossa työskentelyn kehittämistä huomattavasti. Normaalikoulussa juhlaperinne on ollut aina aika monimuotoinen, mutta ei sinänsä kovin vahvasti uskonnollinen ehkä. Eli siinä mielessä tämä muutos ei ollut meillä niin kovin dramaattinen. Mun mielestäni yhteistyötä seurakunnan kanssa voidaan tehdä siksi, että seurakunta on sellainen yhteistyötaho, jolla on osaamista ja halua olla mukana kasvatustyössä. Tämä on nykyään kuitenkin aika arvokasta. Olkoonkin, että kirkolla on tässä oma agenda.
Ajatus siitä, että koulu on avoin ja avoin yhteiskuntaan ja toimii eri toimijoiden kanssa, niin myöskin olisi aika kummallista, että sitten uskonnolliset yhteisöt eivät voisi olla tässä mitenkään mukana. Mutta haluan korostaa sitä, että koulu on tietysti kaikessa yhteistyössä mukana omista lähtökohdistaan ja valitsee itse yhteistyökumppaninsa. Eli koulun on vaadittava kumppaneiltaan laatua, muuten tämmöistä yhteistyötä ei pidä tehdä. Tästä esimerkkinä, esimerkiksi viime keväänä minulle tarjottiin tällainen parisuhdekouluttaja vierailemaan uskonnon tunnille ja kuuntelin hänen esityksensä ja keskusteltuani sitten myöskin opiskelijoiden kanssa, niin päätin kyllä hänet hyllyttää. Ilmoitin, että ei ole enää meille asiaa. Ja koska vedän Tampereen seudun uskonnonopettajien yhteisöä, niin en myöskään mainostanut häntä eteenpäin. Eli se loppui siihen sitten se hänen kiertämisensä kouluissa. Olen sitä mieltä, että koulun perinteet saavat ja voivat muuttua. Katsomuksellinen neutraalius ei kuitenkaan ole sellainen vastaus niihin pedagogisiin ja kasvatuksellisiin vaatimuksiin, mitä meillä on. Minusta katsomukset ovat osa tätä maailmaa ja ihanne on se, että ne voisivat näkyä koulussa niin, että jokainen voisi tulla oman katsomuksensa kanssa hyväksytyksi ja arvostetuksi yhteisön jäseneksi. Uskon kyllä ja tiedän, että kaikille sopivien käytänteiden rakentaminen on aika työlästä, mutta en nyt katso, että se on mahdotonta. Kiitoksia. Kiitoksia Tuovi. Ja tässä on ilmeisesti paljon herännyt kysymyksiä, mutta käydään näitä sitten kohta läpi. Mennään seuraavaksi. Kimmo Ketola, Kirkon tutkimuskeskus. Ole hyvä. Kiitoksia. Kuuluuko tämä? Varmaankin kuuluu, joo. Mulla on tässä kanssa muutaman kalvo, joiden kautta ajattelin nostaa vähän esille esimerkkejä siitä, miltä nämä asiat näyttää kansainvälisestä perspektiivistä. Olen itse ollut parissakin tutkimusprojektissa viimeisen muutaman vuoden aikana, jossa on ollut kansainvälinen ulottuvuus, eli tämmöisiä yhteiseurooppalaisia vertailevia hankkeita varsin paljon. Niin sanottakoon se vielä, kaikki ei varmaan tunne mua, eli mun taustani on siis se, että mä olin uskontotieteilijä, väitellyt uskontotieteestä, ja se, mitä mä itse olen viime vuosina aika paljon tehnyt, liittyy nimenomaan uskontososiologiaan ja tämmöiseen siihen, että miten eurooppalainen ja suomalainen yhteiskunta uskonnollisesti muuttuu. Eli melko usein, kun tulette mediassa tekemisiin joidenkin lukujen kanssa, että kuinka moni suomalainen uskoo tai ei usko Jumalaan, niin on aika usein meidän tekemiä kyselyjä. Mutta joo, tämmöistä kansainvälistä näkökulmaa pikkasen. Mä otan muutaman esimerkin tämmöisistä tutkimushankkeista. Ja sitten hiukan esimerkkejä siitä, kuinka katsomusopetusta on eri maissa järjestetty. No, tässä on nyt ensimmäisenä tämmöinen niin kutsuttu RETCO-projekti, eli Religion in Education, vuosina 2006-2009 EU-rahoitteinen iso kansainvälinen hanke, jossa oli 8 maata mukana. Ja projekti tuotti tietysti paljon erilaista aineistoa, mutta yksi aika virkistävä ulottuvuus siinä projektissa oli se, että siinä kysyttiin oppilalta itseltään, mitä he uskonnonopetukselta toivovat. Ja se on mun mielestä hyödyllistä muistaa ja tuoda myös tässä suomalaisessa keskustelussa esille, että mikä on ikään kuin lasten intressi näissä asioissa. Koska jos keskustellaan ikään kuin ylätasolla, niin siinähän helposti uskonnolliset yhteisöt, valtio, niin kuin tämmöiset toimijat saa sen voimakkaimman äänen, niin aina välillä on hyödyllistä katsoa myöskin, miltä se asia näyttää niin kuin näiden lasten nuorten niin omasta näkökulmasta. Ja tässä nyt on tässä kalvolla muutama tämmöinen highlight tuloksista, joista siis voi mainita sen, että riippumatta omasta taustastaan oppilainen enemmistö oli halukas saamaan tietoa uskonnoista koulussa. Ja kiinnostavaa oli myös se, että useimmat oppilaat toivovat koulun tarjoavan pikemminkin tietoa muista uskonnoista kuin ohjaavan heitä tiettyyn uskontoon tai elämänkatsomukseen. Edelleen oppilaat toivoivat, että uskonnon opetus tapahtuisi turvallisessa luokkaympäristössä, jossa hallitsevat etukäteen sovitut säännöt keskustelusta ja ilmaisutavoista. Eli tavallaan yksi tutkimustulos oli myös se, että oppilaat hiukan niin kuin, halusivat välttää konflikteja ja tiesivät sen, että uskonto on tällainen tietyllä tavalla helposti stigmatisoiva asia, johon helposti liittyy ristiriitoja, niin silloin
tavallaan semmoinen niin kuin tietynlainen turvallisuusulottuvuus korostu myös siinä. Edelleen useimmissa maissa oppilaat kannattivat muiden oikeutta maltilliseen uskonnollisuuden esille tuomiseen esimerkiksi pukeutumisessa tai jossakin vapaa-valintaisissa hartauksien muodossa. No sitten ihan toiselta tasolta mennään sinne ikään kuin ylätasolle. Euroopan yhteistyö- ja turvallisuusjärjestö Etyjin tämmöinen järjestö kuin demokraattisten instituutioiden ja ihmisoikeustien toimisto, tuossa nyt lukee näköjään väärin, niin tuotti tällaisen dokumentin kuin Toledo Guiding Principles on Teaching about Religions and Beliefs in Public Schools vuonna 2007. Eli tämmöisen niin kuin paperin siitä, että minkälaisia suosituksia uskontokasvatukselle annetaan. Ja ylipäätään on kiinnostavaa, että viime vuosina siis myös EU-tasolla on tullut tämmöisiä valkoisia kirjoja, jotka liittyy nimenomaan uskontokasvatukseen. Ja tämä kaikki mun nähdäkseni heijastelee sitä tosiasiaa, että eri puolilla Eurooppaa on tultu tietoiseksi siitä entistä enemmän siitä, että tämä katsomuksellisen moninaisuuden lisääntyminen yhteiskunnassa, niin se asettaa katsomuskasvatukselle erityisiä paineita. Nyt siis Petri Karismahan tuossa omassa puheenvuorossa toi esille tällaisen asian, että tämmöinen ihmisoikeusnäkökulma on lisääntynyt tässä katsomuskasvatus- ja uskontojen läsnäolo koulussa ja yhteiskunnassa laajemminkin. Tämä on ihan selkeä trendi, joka on nähtävissä, eli tämän voin allekirjoittaa, että näin on. Mutta sitten samaan aikaan toinen asia on myös se, että eri maissa ollaan lisääntyvässä määrin tiedostustu se, että koulussa tulee tarjota tietoa uskonnoista ja katsomuksista ja myös muista kuin omastaan. Mä en lue nyt näitä ääneen. Mä ehkä menen nyt suoraan näihin esimerkkeihin. Nyt mulla on muutama esimerkki tässä eri maista, että miten tätä katsomuskasvatusta on järjestetty. Ja nämä on nyt siis tämmöisiä kaikki, nämä maat, jotka mä oon tähän valinnut, on siis inhimillisen kehityksen indeksillä mitattuna niin kuin kärkimaita maailmassa, että tavallaan niin kuin pitkälle kehittyneet länsimaat, mitä siellä tapahtuu, otetaan tässä nyt niin kuin ikkunaksi näihin asioihin. No Ruotsi on tietysti mielessä edelläkävijä, että siellähän tämmöinen kaikille yhteinen oppiaine, uskontotieto, on ollut olemassa jo vuodesta 1962, ja vuonna 1994 siitä on tullut kaikille pakollinen. Ja perusidea, millä tätä on perusteltu siellä, on se, että lasten oikeus saada laaja-alaista tietoa uskonnoista koulussa on tärkeämpää kuin vanhempien oikeus välittää omaa katsomustaan lapsilleen. Eli nyt on tärkeää tiedostaa, että tässä on tietty jännite, että mikä on se koulun intressi, mikä on se kasvatuksen ja lasten intressi, ja mikä on vanhempien ja uskonnollisten ja uskonnottomien niin kuin yhteisöjen intressi näissä asioissa. Ja tämä periaate on aika mielenkiintoinen. No sitten Englanti, toinen esimerkki maasta, jossa on pitkään ollut tällainen kaikille yhteinen katsomusopetus. Toisin kuin Ruotsissa, siellä on edelleen mahdollisuus vapautukseen siitä opetuksesta, mutta sitä kiinnostava kyllä hyvin harvoin käytetään. Eli mun mielikuva siitä ylipäätään, kun olen kollegoilta kysellyt, niin aika vähän on semmoista niin kuin säröä ja eripuraa, että sitä pidetään aika onnistuneena mun ymmärtääkseni. Mä skippaan aika nopeasti näitä kalvoja, niitä voidaan sitten laittaa esille myöhemmin, jos keskustelussa tarvitaan. Norjassa ollaan siirrytty yhteiseen katsomusopetukseen, joskin pienten erilaisten välivaiheiden kautta, eli alussa siinä oli pikkasen korostu se kristillinen sisältö, jolloin sitä kritisoitiin ja sitä on sitten säädetty eteenpäin. Saksassa sen sijaan uskonnonopetus on eriytettyä. Ja hyvin paljon Saksassa siis uskonnolliset yhteisöt pystyy määrittelemään sen opetuksen sisältöä. Ja nyt ihan viime aikoina ollaan sitten ruvettu tarjoamaan myös esimerkiksi islamiin liittyvää opetusta. Alankomaat ja Irlanti, ikään kuin toistensa ääripäät, eli Alankomaissa ei ole erillistä oppiainetta, vaan siellä nyt sitten kun on tiedostettu se, että se on tietyllä lailla ongelma, kun koulussa ei puhuta uskonnosta juuri mitään, niin sitä on pyritty sisällyttämään muihin oppiaineisiin. Tämähän on sama kuin mitä Ranskassa on tapahtunut. Erittäin vilkas keskustelu Ranskassakin 90-luvun puolivälistä ja oikeastaan lähtien
siitä, että sitä uskontoa pitäisi, tietoa uskontoa pitäisi niin kuin koulussa lisätä. Ja sielläkin on sitten päädytty tavallaan siihen, että sitä sisällytetään erilaisiin niin kuin historiaan, maantietoon, kirjallisuusopintoihin ja muuhun vastaavaan. No sitten Irlanti on ihan toinen ääripää, eli siellä sitten taas katolinen kirkko on aika lailla hallitseva tekijä, eli koulut on hyvin vahvasti sen katolisen kulttuurin läpi leimaamia. Tämä on itse asiassa aika tyypillistä monille muillekin katolisille maille Euroopassa. Kanadassa käytänteet vaihtelee eri provinsseissa, mutta sielläkin vuonna 2008 Quebecissä on otettu tämmöinen etiikka- ja uskonnollinen kulttuurioppiaine käyttöön. Ja siitäkin on vuonna 2012 se on vahvistettu niin kuin kaikille pakolliseksi. Yhdysvallat, kiinnostava esimerkki. Siis kirkon ja valtion erosta johtuen useimmilla yhdysvaltalaisilla ja myös muualla on se käsitys, että koulussa ei voi puhua uskonnosta mitään ja niinpä sitä ei myöskään tehdä. Mutta itse asiassa niin Yhdysvaltain korkein oikeus on linjannut jo 40-60-luvuilla, että tietoa uskonnosta voidaan koulussa välittää. Ainoa, että teaching into religion, eli ikään kuin uskontoon kasvattaminen, on perustuslain vastaista. Mutta vasta vuonna 2000 eräässä kalifornialaisessa kunnassa sitten alettiin kokeilla tämmöistä kaikille yhteistä maailmanuskontojen kurssia. Ja sitä myöskin niin kuin tutkittiin sitten matkan varrella ja kyseltiin paljon mielipiteitä ja hyvin paljon tietenkin erityisesti konservatiiviset kristilliset piirit reagoi ja piti sitä niin kuin uhkana näiden lasten vakaumuksille pelkästään sitä, että he saavat tietoa muista elämänkatsomuksista. Tämä on niin kuin tälle yhdysvaltalaiselle keskustelulle aika tyypillinen piirre. Toinen, mikä on tyypillistä Yhdysvalloissa, on se, että ne on ällistyttävän tietämättömiä Yhdysvalloissa kaikesta uskontoon liittyvistä asioista. Nostin tähän muutaman esimerkin. Vuonna 2010 erässä kyselyssä vain puolet amerikkalaisista tiesi, että Dalai Lama on buddhalainen, että Korani on islamin pyhä kirja. Alle puolet katolisista tiesi, mikä on Raamatun ensimmäinen kirja, eli eivät tienneet, mikä on Genesis. 46% yhdysvaltalaisista kannattaa kreationismia, siis ihan siinä muodossa, että maapallo on luotu alle 10 000 vuotta sitten ja näin poispäin. Eli pyrin tässä nyt vähän vihjaamaan, että mihin se johtaa, jos niin kuin tietoa uskonnosta ei anneta ihmisille lainkaan. Ja kiinnostavaa myös se, että nyt sitten sielläkin on havahduttu siihen, että se on ongelma, kun kansalaiset ovat niin tietämättömiä uskonnosta, niin mitä on ehdotettu tilalle? No tietenkin raamattutietoa. Eli se semmoinen, niin kuin, että aika kaukana ollaan vielä tämmöisestä niin kuin eurooppalaisesta ajattelusta siitä, että mitä katsomuskasvatus voi olla. No, ja jätetään Australia ja Uusi-Seelanti. No ehkä mä otan tuon Uuden-Seelannin vielä tämmöisenä esimerkkinä. Lain mukaan Uudessa-Seelannissa koulut on täysin sekulaareja, joten siellä ei uskonnosta saa puhua mitään. No se on johtanut siihen, että uskonnonopetusta siellä järjestetään kouluajan ulkopuolella. Toisin sanoen nimellisesti koulut ovat kiinni, mutta kuitenkin niitä opetusta koulussa järjestetään. Ja tietenkin se on ulkoistettu sitten näille uskonnollisille yhdyskunnille, jolloin ne on käytännössä kaikki on täysin niin kuin ainoa vaihtoehto, joka on tarjolla, on kristinuskon opetus. Opettajat on usein vapaaehtoisia ja ilman muuta tällaisessa tilanteessa tasoa on kritisoitu aika heikoksi. Eli tämmöistä valitusta, kreationismista ja muusta sielläkin esiintyy. No joo, mitä johtopäätöksiä näistä nyt voitaisiin tehdä? Katsomuksellinen kirjo lisääntyy aivan varmasti, ja sen myötä maailmalla on entistä enemmän alettu kiinnittää huomiota koulujen uskonnonopetukseen. Tämä on tärkeä asia. Eli tieto uskonnoista ja ei-uskonnollisista katsomuksista on entistä tärkeämpää. Ja toinen, sen lisäksi, että tiedetään jotakin, niin myös on korostettu niin kuin tätä kykyä kohtaamiseen ja vuorovaikutukseen ja dialogiin eri tavoin ajattelevien ja elävien ihmisten kanssa. Tällaista on painotettu monissa dokumenteissa ja siihen voi helposti yhtyä. Ja nähdäkseni voi sanoa, että koulu tarjoaa parhaat puitteet näiden taitojen opiskeluun, jos yhtäältä se opetus lähtee nimenomaan koulun kasvatuksellisista tavoitteista, ei niinkään näiden yhteisöjen
uskonnollisten tai uskonnottomien, vaan että koululla on oma selkeä profiilinsa siinä. Ja toisekseen, että se opetus on ammattimaista ja opettajat on asianmukaisesti koulutettuja. Eli nämmöiset ratkaisut näyttäisi toimivan huonosti, jossa uskontokasvatus ulkoistetaan jonnekin muualle kuin koulun ammatilliseen osaamiseen. Siihen en ota sitten kantaa sinällään, että mikä on paras malli. Siitä voidaan keskustella paneelissa lisää, mutta kiitoksia. Lopetan tähän. Niin jos tehdään näin, niin joku pieni palataan sitten yleiseen keskusteluun, niin jos haluat. Joo, eli mä olen Satu Elo, Latokartanon peruskoulun rehtori, niin kuin tässä jo kerrottiin. Ollaan Itä-Helsingissä 700 oppilasta, sikäli ehkä poikkeuksellinen paikka, että meillä EVUT uskonnonopetuksessa on 54% oppilaista ja ET:ssä on 45 ja islamissa on sitten seuraava suuri ryhmä, ortodoksit sitten ryhmänä kanssa. Eli tavallaan se, mitä puhutaan näistä koulun järjestelyistä ja muista, niin ne ei ole sitten enää ongelma, jos kaikkia ryhmiä on niin kuin kohtuullisen paljon ja siihen on totuttu, että on monenlaista. Ehkä semmoisia kommentteja näihin teidän alustuksiin pääsee sanomaan niin kuin muussakin vaiheessa, mutta että siitä mä haluaisin sanoa, kun Tuovi otit esille sen tradition säilyttämisen tai niin kuin uskonnollisen kulttuurin säilyttämisen sen takia, että se on arvokasta. Ja tämä on minusta vähän semmoinen niin kuin ongelmallinen peruste, kun kulttuuri ei ole varmaankaan arvokasta sen takia, että se on vanhaa tai että se on ennen ollut, vaan siinä pitäisi olla jotain arvokasta. Eli meillä ei varmaan ole mitään syytä säilyttää sellaista kulttuuria, joka esimerkiksi loukkaa ihmisoikeuksia tai toimii jotenkin muuten väärin. Minusta tämä keskustelu aina tästä kulttuurista on niin kuin sillain vaikea, koska tavallaan joo, mutta sitten toisaalta ei. Annetaan eteenpäin. Joo, hei, mä oon Eero Salminkivi Helsingin yliopiston opettajan koulutuslaitoksesta ja koulutan siis ET-opettajia ja filosofian opettajia, mutta oon kouluttanut myös pienryhmäisten uskontojen opettajia jonkun verran. Ja mä kanssa ehkä puhuisin lähinnä Tuovin alustukseen tuosta, että jostakin näkökulmasta musta tämän seminaariteemaan, että onko koulu tai miksi koulu on uskonnollisempi kuin ympäröivä yhteiskunta, niin voi kyllä vastata, niin kuin, tai itse vastaisi henkilökohtaisesti myönteisesti, että kyllä koulu on ympäröivää yhteiskuntaa uskonnollisempi joiltakin tekijöiltä. Ja siinä yksi piirre on juuri se, että nämä niin kuin koulussa järjestetyt uskonnolliset tilaisuudet niin vaatii todella paljon toimia, esimerkiksi nyt vapaa-ajattelijoilta ja muilta, että Suomessa saadaan lakia noudatettua. Ja se on kyllä aika harvinaista. Suomi on erittäin laillinen, erittäin vähän korruptoitunut ja niin kuin loistava yhteiskunta. Mä tulin 1,5 viikkoa sitten Haitista, joka on hyvin toisenlainen yhteiskunta. Niin tämä Suomen tilanne on hyvä, mutta tässä niin kuin tavallaan tämä perinne on ollut hirveän vahva ja on jouduttu käymään hankalia teitä, että saataisiin oikeuksia, että esimerkiksi oppilailla olisi oikeus välttää uskonnon harjoittaminen ja kaikki muu tämmöinen. Ja kyllä tämä liittyy siihen, että koululla on ollut tehtävä niin kuin kouluttaa kuuliaisia, kristittyjä kuuliaisia kansalaisia. Nämä on ymmärretty silloin, kun koulu on syntynyt samaksi asiaksi ja sen takia koulun muutoksessa tämä prosessi on ollut jossakin mielessä hidasta. Mutta että näin opettajakouluttajana ja kouluihmisenä on sitten hyvä muistaa, että koulu on nyt sitten viimeisen parikymmenen vuoden aikana muuttunut aika nopeasti, niin kuin työelämäkin. Et siinä mielessä kaikki se, mitä muistelee, että mitä koulussa tapahtui silloin, kun itse oli siellä koulussa, niin ei ehkä ole relevanttia meidän kaikkien osalta, mutta sun osalta ehkä on. Haluatko puhua mikkiin vai? No, kuuletko mä? Jos kuulee hyvin, niin ei tarvita. Joo. No, jos te kuulette, niin sitten mä en puhu mikkiin. Joo, eli mä oon Sofia Nykänen ja mä oon Kouvolasta kotoisin, tai siellä asun tällä hetkellä, ja yhteiskoululukiossa oon opiskelijana, ja sitä ennen olin siinä samassa koulussa itse asiassa yläasteella. Ja mä oon itse sitä mieltä, että niinku, kun aina puhutaan siitä, että uskonnot on niinku sen takia niin iso osa yhteiskuntaa ja koulua, et koska se on perinne, niin mun mielestä olisi hyvä muistaa, että kenen perinne se on. Ja se, että esimerkiksi mun omaan niin kuin perinteisiin ei niin kuin liity se, että esimerkiksi rukoillaan niin kuin koulupäivän alkaessa. Että niin kuin, vaikka se ei vahingoittaisi ketään, niin kyllä mä itse koen, että se vähän niin kuin loukkaa mua, että mua ei oteta periaatteessa huomioon siinä. Et silloin kun mä menen kouluun ja siellä aletaan rukoilla ja itse ei kuulu mihinkään uskontokuntaan.
niin kyllä siinä tulee vähän ulkopuolinen olla väkisinkin. Että sitten jos sanotaan, että joo, älä sit vaan rukoile tai sitten mene tuonne käytävälle seisomaan, niin ei sun mielestä ihan niinku käytännössä toimi periaatteessa kuitenkaan. Joo, ole hyvä. Niin, mä kommentoin, että tässä otettiin puheeksi tämä kulttuuriperinne, niin mä en kannata tietenkään minkään sellaisten perinteiden ylläpitämistä, jotka loukkaa ihmisoikeuksia ensinnäkään. Ja ylipäänsä perinteiden arvohan on vaan siinä, että oikeastaan sellaiset perinteet, joita yhteisöt ei pidä tärkeänä, niin kyllähän nyt sitten ennemmin tai myöhemmin kuolee. Ei niillä ole merkitystä. Niitä voidaan kyllä vielä toistaa aika kauan niin, että kukaan ei enää muista, miksi tätä tehtiin. Mutta ei ne pidemmän päälle elä. Ja nythän on hirveän tärkeää, kun me käydään tätä keskustelua. Ja mun mielestä pitää sinun säilyttää elävät ja hyvät ja rakentavat ja ihmisille hyvää tekevät perinteet. Ja mun mielestä tämmöiset koulukirkot voi olla niitä, jos ne toteutetaan sillä tavalla, että ne on rakentavia ja hyviä. Ei ne välttämättä ole. Tämä oli se, mitä mä kuultiin sitä laatua. Ja toinen toi, että täällä puhuttiin alussakin siitä vahingoittavasta, että jos joutuu kuulemaan tämmöistä hartautta tai jotain tällaista, niin mä oon myöskin FETO-järjestön, filosofia- ja etiopettajaliiton piireissä ollut kauan ja hallituksessa, niin mä oon oppinut niin kyllä sellaisen asian, että kun mulle sanotaan helposti, että no eihän se ketään haittaa, jos nyt kuulee tuollain papin puhetta, että onko se nyt paha juttu. Niin mä oon oppinut niin sen ajatuksen, mitä tässä säkin sanoit, että eihän se olekaan niin, että jos mä joskus kuulen jonkun jännän erikoisen uskonnollisen jutun, niin onhan sinne hauska mennä kuuntelemaan. Siis tämä on usein se argumentti, että se ihminen, joka sanoo mulle näin, että eihän se vahingoita, niin se sanoo, että jos mäkin menen buddhalaiseen maahan, niin tokihan mä menen kattoon siellä jotain seremoniaa. Mutta kun sehän on eri asia, jos sä kuulet sen koko ajan säännöllisesti, jatkuvasti, joka Jumalan vuosi mennään monta kertaa kuuntelemaan sitä. Niin kyllä mä niin kuin ymmärrän tämän ja minusta tämä onkin semmoinen juttu, josta pitää puhua. Tosin tietenkin ei varmaan ole pahaksi, että joskus tutustuu siihen perinteeseen. Mutta on ihan perusteltavaa mun mielestä kritisoida sitä, että se kuuluisi jotenkin asiaan, että siellä aina pitää käydä. Hei, mulla olisi nopea tästä välikysymys tuo, kun vertasit, saat ihan kohta Kimmo puheenvuoron, niin aika raju vertaus, että uskonto ja taide on niinku keskenään. Et eikö uskonto kuitenkin tarjoa maailman selityksen, että jos mun lapselle sanotaan koulussa, että tässä on ukko ylijumala tai jumala ja Jeesus on sen poika ja se on syntynyt neitsellisesti ja se selittää sen, mistä me ollaan tultu, niin onhan se aika raju siis, niinku, että eihän se joku näytelmä tai joku voi olla joku hobbitit tai jotain, mikä sitten, mutta tähän tarjoaa ikään kuin se pappi, joka tulee, niin sanoo, että näin tämä nyt on. Niin onhan se aika vähän eri juttu kuin taide, vai? En mä sanokaan, että ne on yksi yhteen, mutta mun mielestä uskontoa on vähän taiteellista asennoitumista maailmaan kuin esimerkiksi tieteellistä. Ja tämä on mun mielestä se ajatteluvirhe, että siitä johtuu sit se ajatus, että uskonto on vaan huonoa tiedettä, kun se väittää, että maailma syntyi 6000 vuotta. Mutta sehän väittää. No ei väitä, hyvä ihme. Se on just pointtina on se, että yrittää ymmärtää, millaista uskonnollinen kieli on. Se kuulostaa arkikieleltä, tieteelliseltä tai tiedolliselta kieleltä, mutta se käyttää vertauksia, metaforia, kertomuksia. Siinä mielessä se just lähenee taidetta. Se on tulkintaa. Ja tämä on se juttu, mitä me yritetään uusissa perusopetuksen opseissakin tuoda esille, että uskonnollisen kielen erityisluonteen ymmärtäminen. Se on meidän yksinen, mitä minä ajoin siellä koko ajan, että tämä pitää saada tänne, vaikka se onkin vaikea. Tähän sitä kaikki aikuisetkaan ymmärrä, mutta tämä on niin kuin se korkea tavoite, että tätä yritetään niin kuin tulevaisuudessa lapsille opettaa, että ne ei luulisi näin, että uskonto on tietoa. Onhan siinä tiedollisia elementtejä tietysti. Mutta jos tulee koulupappi, joka sanoo, että jos uskot tähän, niin joudut helvettiin, niin sitten sanotaan, että ei tämä pidä paikkaansa. Tai... Okei, selvä. No mutta hei, sulla oli Kimmo pyysi puheenvuoro. Joo, mä olisin kanssa tähän. Se keskustelu helposti menee tähän niin kuin perinne ikään kuin ulottuvuuteen, mutta että mä itse näen sen oikeastaan näin, että Suomi on edelleen aika kulttuurisesti ja uskonnollisesti homogeeninen maa verrattuna moniin muihin. Eli se ongelma, mikä kouluissa helposti tulee, se johtuu siitä, siis sellaisessa tilanteessa, jossa lähestulkoon 100%, yli 90% kuuluu tiettyyn yhteen uskonnolliseen yhteisöön, niin ja niitä
muihin kulvia tai uskonnollisia yhdyskuntaa kuulumattomia on vähän, niin silloin se sellaiseen tilanteeseen väistämättä liittyy niin kuin erilaisia sosiaaliseen paineeseen, ryhmäpaineeseen liittyviä ilmiöitä, jolloin on tietenkin tärkeää näissä tilanteissa erityisen sensitiivinen olla vähemmistöjen oikeuksille ja sille, näille kysymyksille, että jos joku henkilö ei ole läsnä jossakin tilaisuudessa, että se on hienotunteisesti leimaamatta, voi olla ottamatta osaa näihin tilanteisiin. Mutta se tilanne muuttuu varsin nopeasti, kun se katsomuksellinen kirjo de facto lisääntyy. Eli jos näitä uskonnollisia ja uskonnottomia yhteisöjä on monta ja ne on ikään kuin tasasuuruisia ja jos erilaisia tilaisuuksia järjestetään sillä tavoin, että se ei ole sun jäsenyydestä kiinni, osallistuuko oppilas siihen vai ei, niin silloin se leimaava ulottuvuus siitä aika nopeasti katoaa. Jollain tavalla mä ajattelin näin, että aika hoitaa niin kuin tämän asian, mutta se on niin kuin ongelma sellaisilla paikkakunnilla, jossa se yhdenmukaisuus on edelleen vahva. Okei, Satu, Ruoti. Mä ehkä tästä joukkaannut vähän toiseen aiheeseen, eli siihen, että mä jotenkin myöskin haluaisin, että näissä keskusteluissa niin kuin muistettaisiin se, että tässä ei ole kysymys siitä, että on niitä monenlaisia uskontoja ja hyvä tietää niistä kaikista jotain niin kuin yleissivistyksellisesti. Sitten se toinen puoli sitä keskustelua on se, että lapsi, joka on niin kuin uskonnottomasta kodista ja joka niin kuin kasvaa uskonnottomasti, niin ei sen nyt niin hirveästi tarvitse koko ajan joka välissä tietää mistään niistä uskonnoista. Että tavallaan niin kuin se uskonnoton maailma näkee kuitenkin asiat ehkä vähän toisella tavalla kuin se kaikkia uskontoja yhdistävä usko niin kuin johonkin yliluonnolliseen tai sen tapaiseen ajatteluun. Ja siinä mielessä minusta niin kuin nämä niin kuin, ei mene ihan niin kuin samalla lailla. Se esimerkiksi minä olen hirveästi kritisoinut sitä brittien mallia, jossa ikään kuin vuoron perää käydään kirkossa, synagogassa ja temppelissä. Ja se on aina myöskin niille uskonnottomille lapsille ikään kuin ajateltu. Ja se myös, mä teillä omia lapsia ja niiden kasvatusta, niin en mä nyt sitä koululta toivoisi. Sitten on ehkä sit toinen asia, tämä tämmöinen niin oikeasti tiedon jakaminen ja yleissivistävä. Eero, sulla oli. No joo, siis tuossahan siis esimerkiksi yhteistä uskontotietoa, vaikka Ruotsin mallia, usein mainostetaan tämän tiedon jakamisella. Se kysymys on siitä, että niin kuin mä sanoin, koulu muuttuu, yhteiskunta muuttuu digitalisoitumisen kautta tosi paljon. Tiedon jakaminen on nykyään usein opetuksessa aika tehoton tapa. Siis oppilas pitää saada tekemään jotakin. Ja silloin kysymys, että miten se sitten uppoutuu, jos opiskellaan katsomuksia, niin se on niin kuin aika mielenkiintoinen kysymys, että millä tavalla se hoituu. Ja just vähän tähän samaan brittimalliin, mistä Satu puhui, että siellä on tavallaan se, että annetaan kaikkien kukkien kukkia ja vähän mitä Tuovikin tuossa puhui. Että sitten käydään niissä vuorotellen, mutta että uskonnottomasta kannasta se on vähän problemaattinen, että okei, voidaan laulaa jotain Lennonin Imaginea tai käydä läpi jotakin argumentteja, mutta kun ne ei ole tyypillisesti rituaaleja samalla tavalla ne asiat, vaan jossakin mielessä aidommin tiedollisia juttuja kuin ehkä nuo uskontoja nyt sitten taiteelliset tai mitä onkaan. Että sen takia tämä on niin kuin useat tällaiset niin kuin yleiset uskonnonopetusmallit tai uskontodialogimallit, niin ne kyllä aika usein niin kuin lätkäisee kasvoille sitten tätä uskonnoton lähestymistapaa. Sen takia minusta tässä niin kuin esimerkiksi brittimallissa on tavallaan aitoja ongelmia tästä näkökulmasta. Mitä Sofia sulla oli? No siis mä olen itse ainakin sitä mieltä, että onhan se ihan tosi hyvä, että niin kuin on niin kuin sellaista opetusta, että käydään kaikkia niin kuin sellaisia yleisimpiä uskontokuntia ja niiden tapoja läpi, koska jos mä vaikka lähden maailmalle, niin kyllähän mun siellä täytyy tietää, että miten ihmiset toimii, että mä en niin kuin mene sinne ja käyttäydy niin kuin ihan täysin niiden normien vastaisesti ja niin kuin saa itteni naurunalaiseksi siellä sen takia. Että kyllä se on mun mielestä silti hyvä, että niin kuin on sellaista niin kuin uskonnon opetusta, että en mä itse niin kuin ole sitä mieltä, että sellaista pitäisi poistaa niin kuin kokonaan. Koska onhan se niin kuin uskonnot on kuitenkin niin iso osa kuitenkin kulttuuria, vaikka joku ei haluaisikaan, että ne olisi. Että kyllä niistä mun mielestä silti ihan tosi hyvä tietää. Miten, joo, arvelinkin, että haluat sanoa, että niin, jota no, olet. Mä olisin miettinyt vaan tätä uskonnottomuutta, että joskushan jotkut haluaa sanoa, että uskonnottomuus on yksi uskonto. Mun mielestä se on niin kuin tosi ongelmallista sillä lailla väittää. Tokihan tuollaisissa viipalediagrammeissa on aina eri uskontojen edustajat ja sitten siellä on ne uskonnottomat ja sitten siellä on vielä ateistit ja sitten aina oppilaat kysyvät minulta, että mitä se ero näillä on ja sitten me mietitään sitä. Mutta sehän on jotenkin ihan filosofinen kysymys, että onko se, että sulla ei ole sitä uskontoa,
eikä se ole siitä kiinnostunut ja perheessä se ei sitä niin kuin noudateta tai eletä minkään uskonnon mukaan, niin, niin se, että jotain ei ole, niin onko se siis, onko se jotain, mitä pitäisi opettaa? Ja tavallaan niin kuin tämä näkyy sitten siinä eteenopetuksessa, että siellähän opetetaan hirveän paljon tärkeitä, arvokkaita asioita kulttuurista ja no, tietenkin moraalista ja vaikka mistä, siis sellaisista kysymyksistä, jotka olisi äärimmäisen hyödyllisiä kaikille. Ja tavallaan tämä on mun mielestä semmoinen vähän niin kuin, tämä tekee tämän hankalaksi, että jos on eete ja uskonnot, niin uskonnot on jotenkin oma pakettinsa. Ja nykyopsissahan on tehtykin yksi uskonnon ops kaikille uskonnoille, eli nehän on niin kuin samassa. Ja sitten siellä tehdään vaan sitten ne eriyttävät sitten ne eri omat uskonnot. Mutta eete on kuitenkin erilainen, koska ei se voi mennä tämän uskonnon yleisopsin mukaan, vaan siellä pitää olla oma. Ja tämä on niin kuin jotenkin sellainen tilanne, että jos mä saisin määrätä, niin mä haluaisin opettaa kaikille uskonnonopetuksessa oleville myös niitä eeteen sisältöjä. Me ollaan pikkusen sitä nyt laajennettu, että me ollaan esimerkiksi uskonnottomuutta lisätty sinne opsiin, sinne uskonnon opsiin, koska sehän on ihan pakko, ei sitä voi ohittaa enää sellaista ilmiötä mitenkään. Mutta ei se tätä niin kuin ratkaise vielä kokonaan, mutta musta se on jotenkin sääli, että ne monet hyvät, tärkeät pohdinnat tästä katsomuksesta jää sitten niiltä uskontoa opiskelevilta pois. Mutta taas toisaalta en mä sitten haluaisi niinkään, että kaikille opettaisiin pakollisena eeteetä eikä uskontoa kellekään, koska sitten sieltä jäisi taas niitä uskonnossa tärkeitä asioita pois. Ja jollain tavalla niin koko tämä juttuhan on kyse on siitä, että koko katsomusopetus on niin marginaalissa. Aina sanotaan, että hirveän arvokasta ja tärkeitä, löpö. Ja sitten kumminkaan ei sitä oikeasti pidetä tärkeänä. Ja tässä me ollaan ihan samassa veneessä uskonnonopettajat ja eteenopettajat. Eli tämä on niin kuin meidän pitäisi niin kuin työskennellä yhteisesti ja jotenkin haluta lisää kursseja meille paljon enemmän aikaa ja tilaa. Ettei me ainakaan saada niin kuin alkaa kiistelemaan keskenämme. Et se on musta huomioon. Minulla on nopea kysymys, sieltä sun ensimmäisestä puheenvuorosta, niin tämä, että kun jaetaan, niin kuin, että jotkut menee joulukirkkoon ja sitten jotkut menee ja sitten on uskonnottomat, niin et sä näe siinä mitään ongelmaa sitten, että siellä on sitten ekaluokkalainen vaikka Pertti, niin sitten Pertti on pieni ateisti ja sitten haukutaan välitunnilla sitten, että oikeasti, että se tulee se vakaumus jo niin aikaisessa vaiheessa, että se on kaikkein helpompaa, että ei joutuisi paljastaa sitä vakaumusta. Niin, no mä en osaa. Tämä on vaikea Joo. juttu tämä, että jos ei mitään voi paljastaa, kun mä ajasin semmoista koulua, missä voisi niin kuin kaiken paljastaa, mutta että ketään ei haukuttaisi. Joo. Ja mä kyllä vähän nyt tätä kritisoisin, että meillä nyt kauheasti uskonnottomia haukuttaisi enää. Mä väitän, että asenteet on kyllä muuttunut, esimerkiksi homoja kohtaan on muuttunut viimeisessä 10 vuodessa tosi paljon hyvään suuntaan. Niin mä väitän, meillähän on presidentti ollut, joka ei kuulunut kirkkoon. Meillä on ollut melkein presidentti ehdokas, joka oli homo eikä kuulunut kirkkoon. Että eihän, ei se enää, niin kuin, en mä tiedä, haukutaanko sitä pikkukalleja teillä, jos se on kirkkoon. Niin, mutta onko se niin, no, okei, ole hyvä. Niinpä se, että mä näen tämän yksityisyysasian, mistä Petri puhuu, niin se on kyllä niin kuin ihan oikea, aito asia, mitä me varmaan joudutaan miettimään lähitulevaisuudessa. Mutta sinänsä sitten, niin en mä tiedä, että sitä erottelua ehkä niin kuin korostetaan kuitenkin niin kuin liikaa, että ne esimerkit on sitten niitä kuitenkin enemmän ehkä yksittäistapauksia. Että kun siellä kuitenkin menee, että vaikka Kalle menisi nyt sinne, niin siellä menee samaan aikaan niin kuin joku menee lukio-opettajille ja joku menee R-kouluun ja joku menee hammaslääkäriin ja joku menee psykologille ja joku menee ties minne, että se, kuitenkin se nykykoulun arkipäivä on toisenlaista, että siellä niin kuin aika jatkuvalla syötöllä joku menee jonnekin, eikä se sillä tavalla niin kuin leimaa lapsia. Ja sitten kiusaaminen on aina niin kuin omalaisensa ilmiö, että sitten voidaan kiusata ketä hyvänsä, mistä hyvänsä syystä, jos sitten taas lähtee se vaihde päälle. Onko kellään tähän panelisteista mitään sanottu? Mitä sä mieltä, Sofia, oot tuosta, että leimaako se? No siis totta kai se leimaa, että esimerkiksi meidän koulu on oikeasti loppupeleissä aika uskonnollinen siinä mielessä, että kaikki siis hyvin monet opiskelijat siellä on uskonnollisia, mutta ei se silti ole sitä niin kuin poistanut, etteikö me voitaisiin olla niin kuin kavereita keskenään. Et totta kai niin kuin niillä on sellaisia, niin kuin, että siis kyllä se vaikuttaa, että kun kaikki on huomannut, että mä en niin kuin lähde sinne mukaan ja mä oon oikeastaan ainut meidän koulussa ainakin. Niin kuin mun tietääkseni, kukaan ei esimerkiksi lähde joulukirkkoon mukaan. Ja kyllä se vaikuttaa, mutta ei se silleen mua itse henkilökohtaisesti haittaa, mutta enhän mä tiedä, että vaikka siellä olisi joku, ketä se haittaa niin paljon, että se sen takia niin kuin jää tulematta kirkkoon.
Joudutko perustelemaan, käytkö keskusteluja sitten näiden muiden kanssa? Tuleeko ne kysymään, että miksi sä usko, usko Jeesukseen? Siis on tullut jo, mutta siis mullahan se ei ole itselle mikään ongelma puhua siitä. Mutta niinku, siis kyllä mä uskon, että aika monelle mulle se kuitenkin saattaisi olla niin okay. Iso kynnys, että niinku, ei uskalla jäädä pois niistä, minne suurin osa menee. Joo. Mites Eero? Niin no siis musta on hyvä kuunnella tätä Sofian, että kun mä oon ainoa siellä koulussa ja sitten tätä Sadun, että kun kaikkia on kaikkia ja ei oikein enemmistö enää mistään ryhmästä. Eli se yksi ongelma tässä niin kuin on se, että Suomi on älyttömän heterogeeninen sen suhteen, että miten heterogeeninen se on. Eli toisin sanoen meillä on erittäin niin kuin yhtenäiskulttuurialueita, jossa niin kuin ateistiksi tunnistautuminen tai sellainen voi olla suorastaan vaarallista ja erittäin paheksuttua. Sitten meillä on tämä julkisuus, mihin Tuovi viittasi ja niin kuin Itä-Helsingin ja miksei jotkut meidän Espoonkin lähiöt, joissa todellakaan niin kuin, joissa vallitsee semmoinen aito moninaisuus. Ja sen takia, niin kuin, jos ajatellaan lainsäädäntöä ja sitä, miten koulu pitäisi hoitaa, niin se ongelma, että sen pitäisi sopia näihin molempiin tilanteisiin. Eli moni sellainen, joka monikulttuurisessa paikassa on ihan ok eikä leimaa ketään, niin se saattaa sitten Kouvolassa johtaa vaikka mihin. Ja vastaavasti semmoinen, mikä voi toimia tuolla, niin ei sitten taas täällä toimi. Et sen takia tämä tilanne on vähän ongelmallinen. Onko teillä tähän? No siis, jos saan sanoa, niin siis mullahan on paljon kavereita, ketkä niin kuin on mulle just puhunut sitä, että joo, en mäkään haluaisi mennä kirkkoon, mutta ne ei viitti jäädä pois, koska ne tietää, että siitä tulee niin kuin niille jotain. Et, niin kuin, et, mä oon ollut tosi monille silleen, että kai sä tiedät, että ei sun ole mikään pakko mennä sinne kirkkoon, vaikka sä kuulut kirkkoon. Niin ne on silleen, että no kyllä mä meen, kun kaikki olettaa, että mä meen. Että kyllä se silleen niin kuin on periaatteessa ongelma. Et, kun esimerkiksi meilläkin on koulussa aina sanottu, että sinne on pakko mennä. Et meidän rehtori on sanonut, että niin kuin kaikkien, ketkä kuuluu kirkkoon, on pakko mennä kirkkoon. Ja kukaan ei sitten niin kuin oikeasti tiedä, että se ei ole pakko. Onko sinne pakko mennä? Mitä laki sanoo? Siis ei ole enää pakko mennä, mutta siitä jopa opetushallituksen ohjeet oli alun perin uuden uskonnonvapauslain jälkeen virheelliset. Eli se on vaatinut viranomaisiltakin ja niin poispäin paljon työtä, että se nyt on selvinnyt, että kirkkoon kuuluvankaan ei. Perustuslakia täytyy Suomessa noudattaa. Tämä on tämä, mitä mä sanoin, että tällä alueella siis yllättäen niin kuin tämmöinen asia vaatii niin kuin 10 vuoden pään takomisen, niin se on aika kova juttu, että siinä niin kuin on aika vahva se, silloin se, mitä mä sanoisin, perinteen voima. Ja siinä mielessä tuo, mitä Tuovi viittasi tavallaan tähän näkymiseen ja rukoilemiseen, niin sitten jos me siirrytään tämmöiselle homogeeniselle alueelle, ja siellä esimerkiksi meidän nykyinen sisäministeri sanoi, että hänen luokkansa kaikki lapset rukoilee ruokarukousta, eikä sitä, ja kaikki vanhemmat on suostunut siihen, niin onko tämä nyt oikeasti niiden vanhempien niin kuin vapaa juttu, vai onko se, että jos sisäministeri tulee sanoa, että meidän luokalla sitten varmaan rukoillaan, niin sitten siellä niin kuin vaatii aika paljon paikkakunnalla sanoa, että ei muuten rukoilla, että täällä maalla poliisilaitos, jonka ylijohtaja sinä kyllä olet, mutta joka niin kuin vaatii, että noudatetaan lakia. Ja monessa tilanteessa, kun se ei ole välttämättä sitten poliisilaitos, vaan se on se mummon viha, jota pelätään tai joku muu tällainen, niin se että me tai meidän lapsi tai meidän vanhempi voi kieltäytyä siitä rukoilemisesta, se vaatii aika paljon. Et musta se, että se on aidosti vapaaehtoista, edellyttää sitä, että on tyhjät kaavakkeet ja sitten vanhemmat laittaa kaavakkeet, että haluamme, että rukoilla. Ja sitten joka ikiseltä on sellainen, mutta ei ole pakko täyttää kaavaketta, johon laitetaan, että en halua, vaan et sen takia musta siis tämän tyyppisen niin kuin sanominen aidosti vapaaehtoiseksi on monessa Suomen paikassa niin kuin todella vaikeaa. Ja kohta kun on lestadiolainen pääministeri, niin siitähän se riemu syntyy, mutta Tuovi varmasti haluat sanoa nyt jotain. Minä en pystytäkään minkään koulutuksen suureksi asianajajaksi, mutta mä haluaisin vaan tuoda sen näkökulman esille, että toi on ihan totta, mä oon ihan samaa mieltä, että se on ongelmallista, jos ihmiset kokee olevansa pakotettuja, jotenkin sille henkisesti pakotettuja. Mutta siis tämä, että meillä on tämä historia, tämmöinen yhtenäiskulttuurin historiassa, on niin kuin 1600-luvulta lähtien pakotettu kaikki yhtä jalkaa kirkkoon, ja siellä on istuttu ja hakattu kepillä, jos nukkut, ja niin edelleen. Että kai se sitten jotenkin sen perintö on sillä lailla, että meillä ei ole kasvanut semmoista uskonnollisuutta, semmoista, niin kuin mä sanoisin, semmoista kansalaisista nousevaa, että meidän perhe on tämmöinen ja tämmöinen uskonnollinen ryhmä, meillä on tämmöinen vakaumus, ja että me niin kuin reilusti tuota se esille, että suomalainen on semmoinen, että jos pakotetaan, niin tämä käy mulle kyllä, mutta emme voi näyttää, että mä oon niin kuin tästä kiinnostunut. Ja siis oikeasti tämä vie siihen, että meidän, nyt tähän vähän sivujuoni, mutta meidän evankelis-kirkon jäsenet,
nuoret, jotka menee rippikouluun, ne saattaa sanoa, että joo, mä menen rippikouluun, mutta toivottavasti mä en tule siellä uskoon. Siis tämä on ihan, niin kuin järjetön tilanne. Eli me edetään niin kuin ihan hullussa tilanteessa tämän uskonnon suhteen, että jotenkin mä tykkään kyllä tästä, jopa dikkaan tätä eroa kirkosta sivustoa sen takia, että se oikeasti laittaa ihmiset miettimään, että mitä mä haluan ja mihin mä tahdon kuulua ja tahdonko kuulua. Että siis tavallaan se, että se nousisi niistä ihmisistä itsestään ja ei tarvitsisi niinku pelätä, että no joo, ei ne nyt uskalla sanoa. Että miksi ei uskalla? Miksi ihmiset ei uskalla? Mutta mä ymmärrän, että se ei ole helppoa. Mä menin rippikouluun aikoinaan, kun mä olin ihastunut yhteen tyttöön, niin mä menin sitten. Se oli mulla hyvä syy. Me ruvettiinkin sitten seurustelemaan kyllä. Se on, kaikella on niin kuin eri syitä, mutta eikö kuitenkin mä vielä palaisin just tuohon niin kuin maailman selitykseen niin kuin mukaan, että eikö kuitenkin niin kuin on niin, kuin niin että joko Jeesus oli Jumalan poika tai se ei ollut niin kuin tyyppisesti. Eikö niin kuin siihen kumminkin niin kuin loppukädessä sitten mene se, että uskonto, niin kuin ainakin tuolla samalla rippikoululeirillä, niin siellä oli sitten pappi kyllä, joka otti yksitellen ihmisiä sinne ja sanoi, että haluatko viettää ikuisuuden niin kuin helvetissä vai et, niin eikö se ole kuitenkin se pointti, mitä siellä uskonnollisessa loppupeleissä niin kuin tulee. Että ei se ole vaan, että tässä oli tämmöisiä tarinoita ja ei tässä mitään. Eikö se ole se ongelma niin kuin siinä? Tämä on varmaan se. Sä niin, niin okei, ole hyvä. Ei ole, kuka vaan nyt. Niin tuomisella kannattaa sanoa, mutta jotenkin mä sanoisin, että ei se välttämättä ole se, että se onko Jeesus Jumalan poika, niin kuin se on vain periferinen kysymys ehkä arkielämän kannalta. Mutta että varmaan sellaisia niin kuin isoja vedenjakajakysymyksiä on niin kuin esimerkiksi se, että onko ihmeitä olemassa. Mitä ihmeitä. Et voiko meidän pienessä arkielämässä pienellekin, et voiko tapahtua ihmeitä? Voiko nälkäiselle tippua taivaasta hodari, niin kuin meidän päivän avausta pitävä kirkon mies kertoi? Niin. No, onko ihmeitä? Miten? No ei itse toi ihmekysymykseen mä en. Eikö se ole James Randihan lupaukset $1,000,000, jos joku pystyy osoittamaan? Niin mä oon siis filosofi peruskoulutukselta, niin jos mä sanon jotain ihmeistä, niin se ei varmaan koske sitä Randi-kuvioon. Mutta että ehkä sen verran, että kyllähän niin kuin meillä uskonnottomalla ateistipuolella on hyvin usein tämä, mikä säkin nyt oot monta kertaa korostanut ja mikä joku muukin tässä sanoi, että ja joka meillä lukee myös elämänkatsomustiedon opetussuunnitelmissa ainakin suhteellisen suoraan, että uskonnon tunnusmerkki on usko yliluonnolliseen. Se on tietyssä mielessä siis niin kuin filosofisesti sanottaisiin ontologinen sitoumus. Siis jotkut asiat joko ovat olemassa tai ne eivät ole olemassa. Ja uskonnollisella puolella taas, jos ajatellaan esimerkiksi uskontotieteilijöitä, mistä Kimmo ja Tuovi varmaan voi tästä jatkaa, niin välttämättä tätä yliluonnollista elementtiä ei pidetä ratkaisevana, koska jossakin buddhalaisuuden suuntauksissa, jotka selkeästi on uskontoja, ei ole välttämättä tällaista niin kuin yliluonnollista elementtiä. Ja samoin sitten niin kuin voisi sanoa kristillisessä uudessa uskonnon filosofiassa tämmöinen fideistinen suuntaus, jossa just halutaan erottaa, jossa nähdään uskonto enemmän taiteena ja ei pidetä sitä oikeastaan ollenkaan niin kuin tiede- tai todistekielipeli osana on tullut suosituksi. Onko se niin kuin tapa reagoida tieteen paineeseen ja niin poispäin, kuinka rehellinen vastaus se on, niin mä en ole sitten taas uskonnon ihminen, mä en sitä halua sanoa, mutta että on paljon tunnettuja filosofeja, jopa Ludwig Wittgenstein ja muita sellaisia, jotka on oikeasti niin kuin esittänyt tämän suuntaisia kantoja. Se on niin kuin vakavasti otettava kanta. Että jossakin mielessä ehkä täällä meidänkin puolella pitää ymmärtää se, että kaikki, että se yliluonnollisen sitoutuminen ei uskon monien uskonnollisten ajattelijoiden itsensä mielestä ole se, mitä he niin kuin pitävät uskonnossa olennaisena. Ja koska minusta on hyvin tärkeää, että hyvin usein uskontoihmiset haluaa sanoa, esimerkiksi niin kuin Tuovi sanoi tuon esimerkin, jonka hän hylkäsi, että uskonnottomuus on yhdenlainen uskonto, että ne haluaa hirveän usein sanoa, mitä me ollaan, niin sitten ehkä meidänkin pitäisi vähän välttää, koska se on väärin, niin meidänkin pitäisi ehkä sitten vähän välttää sanomasta, mitä he ovat. No lähti just sillä lailla nyt rönsyilemään. Mä olinkin jo kysymässä Kimmo sulta, että mitä sanot tästä kaikesta, mutta nostatkin jo itse käden ylös, niin ole hyvä. No niin, olen tässä yrittänyt pidättäytyä. Niin kun nämähän on uskontotieteen ihan tietenkin keskeisiä kysymyksiä ja jotenkin jos mä nyt sanoisin semmoisen niin kun lyhyen tiivistelmän tästä on niin kun se, että kyllähän uskontoon kuuluu monenlaisia ulottuvuuksia. Ja nyt jos mennään esimerkiksi varhaiskantaisiin uskontoihin, joissa ei ollut teologeja, joissa uskontoa pelkästään harjoitettiin, niin se tavallaan opillinen
aspekti, että sulla on joku vakaumus, että sä olet niin kuin vakaumuksellisesti sitoutunut johonkin uskon tunnustukseen, se on täysin vieras. Niin kuin iso osa maailman ihmisistä ei lähesty uskontoa tätä kautta. Et jollain tavalla se on, niin kuin, se on erityisesti luterilainen tai niin kuin protestanttinen korostus, että tehdään tämmöinen niin kuin vakaumuksellinen sitoumus tiettyihin uskon propositioihin. Se on korostunut ehkä meidän traditiossa liikaa. Et meillähän korostetaan sitä niin kuin luterilaisuudessa, että sä voit elää monella tavalla ja niin kuin voit käydä Jumalan palveluksessa tai ei käydä. Niin kuin se toiminnallinen puoli on toissijasta, mutta se, että sä uskot määrätyllä tavalla, niin sitä pidetään tärkeänä niin kuin meidän perinteessä. Mutta kun sä menet juutalaisuuteen, hindulaisuuteen, niin se kääntyykin ylösalasi. Hindu voi uskoa melkein mihin tahansa ja kukaan ei niin kuin lotkalta korvaansa siinä vaiheessa, kun se lakkaa noudattomasti niitä kastisääntöjä. Niin sitten ihmiset kiipeilee seinille. Eli se, yhtäkkiä se onkin se normatiivinen aspekti liittyy siihen, että kuinka käyttäydytään, minkälaisia moraalisia normeja noudatetaan ja näin pois. Ne on oleellisia. Sama pätee jossain määrin juutalaisuuteen, että juutalaisuudessa ei ole tällaista niin kuin dogmaattista sisältöä varsinaisesti, niin kuin, mihin pitäisi intellektuaalisesti sitoutua. Eli uskonnot on moninainen joukko ja meidän perinteessä korostuu se semmoinen niin kuin tiedollinen aspekti, että nämä sun kokemukset siitä, että pastori tulee ja jotenkin niin kuin alleviivaa sitä, että tässä se on se homman ydin, että uskot tämän todeksi ja pääset taivaaseen ja sillä siisti. Se on, vahvasti korostuu meillä, mutta ei välttämättä muissa uskonnoissa. Mutta tämän sanottuani, siitä huolimatta niin kuin uskontotieteellinen, olen vähän niin kuin sitä mieltä, että kyllä se niin kuin täysin ilman tämmöistä niin kuin tiedollista tai maailmankatsomuksellista ulottuvuutta, niin kuin varsinkin isot maailmanuskonnot, niin ei tule toimeen. Eli kyllä se semmoinen aspekti siellä on, että ei voida tietenkään niin kuin mennä ihan siihenkään, niin kuin jos nyt puhutaan isoista uskontoperinteistä, jotka tänä päivänä vaikuttaa, islam, buddhalaisuus, kristinusko ja näin poispäin, niin onhan niissä se tiedollinen, maailmankatsomuksellinen ulottuvuus, jota pidetään esillä. Mutta että ikään kuin se kokonaiskuva pitää yrittää säilyttää, että meillä on paljon ihmisiä, jotka liittyy tiettyyn uskonnolliseen perinteeseen ollenkaan koskaan ikään kuin intellektualisoimatta sitä asiaa. Tässä oli niin kuin lyhykäinen esitelmä niin kuin tästä aiheesta. Mikä sun henkilökohtainen mielipide on, että kun sä oot nyt näitä paljon tutkinut, että miten se pitäisi olla koulussa? Miten sun mielestä, onko tämä nykyinen systeemi hyvä? Sun henkilökohtainen mielipide. No, haluatko sanoa? Kyllä mä voin reflektoida tätä niin kuin pikkusen. Tätä mun mielestä niin kuin, tässä on varmaan monta sellaista niin kuin reittiä, jota pitkin päästään ihan hyvään ja toimivaan järjestelmään. Mä itse jotenkin niin kuin, se peruslähtökohta, mitä mä tuossa puheenvuorossakin korostin vahvasti, on sitä, että niin kuin, riippumatta siitä, mikä meidän oma vakaumus, katsomus, uskonto on, niin me tänä päivänä meidän täytyy tietää niin kuin muidenkin katsomuksista jotain. Eli mä niin kuin, jotenkin tiivistäisin se siihen, että jokaisen niin kuin kristityn tulee tietää, mitkä on ne keskeiset ateistiset argumentit esimerkiksi. Pitää tietää ateismin historiasta jotain, kaikkien kristittyjen. Ja päinvastoin, uskonnottomien pitää tietää ABC-asiat kristillisestä teologiasta. Se ei vahingoita ketään ja se ei niin kuin ole uhka kenenkään vakaumukselle, että tarjotaan tietoa perinteistä. Nyt se, että miten se sitten koulussa käytännössä toteutetaan, että onko se eriytetty vai kaikille yhteinen, niin mä luulen, että molempia reittejä voidaan edetä. Et esimerkiksi voisi hyvin kuvitella näin, että se alakoulun puolella lähtisi niin kuin siitä omasta perinteestä, yläkoulussa lisättäisiin pikkusen sellaista niin kuin yhteistä osiota, lukiossa se voisi olla kaikille yhteistä. Eli siinä vaiheessa, kun se ikään kuin kyky reflektioon, kyky tämmöiseen abstraktiin ajatteluun on lisääntynyt, niin voisi aivan hyvin ottaa tämmöisen niin kuin enemmän dialogisen opetuksen käyttöön. Mutta tämän voi toteuttaa niin kuin ikään kuin tämän nykyisen mallin puitteissa, että ikään kuin periaatteessa toimitaan niin kuin eriytettyissä ryhmissä, tai sitten voidaan tehdä niin, että luodaan kokonaan uusi oppiaine, joka sitten kuitenkin palotellaan jollain tavalla. En ota niin kuin tähän sinänsä kantaa, mutta mä pidän sitä tärkeänä, että koulussa saadaan tietoa uskonnoista ja että siellä saadaan tietoa myös muista kuin siitä oman perheen uskonnosta. Herättääkö tämä, mitä Satu sussa, mitä tähän sanoi, niin miltä kuulostaa? No joo, varmaan näillä linjoilla niin kuin
voidaan edetä ja varmaan tämmöisestä, tällä tasolla ollaan niin kuin samaa mieltäkin asioista, mutta kyllähän sitten niin kuin ihan niitä käytännön ongelmia kuitenkin sitten ja mietin tässä justiin se, mutta tuli vaan mieleen, että kyllä me joudutaan ottamaan kantaa sitten siinä koulun pikkuoppilaiden arkielämässä niin kuin joihinkin kysymyksiin, että sanoin äsken ne ihmeet, mutta me joudutaan ottamaan kantaa myös niin kuin sellaisiin kysymyksiin, että kun Kalle ja Ville tai Kalle ja Ahmed tappelee ja Ahmed sanoo, että kun tästä lähdetään, niin Allah tämän sulle kostaa ja sitten ne tulee mulle itkemään, että Allah tulee ja kostaa. Että mä joudun ottaa kantaa siihen, että joudunhan mä sitten niin sanomaan, että millä todennäköisyydellä Allah... Mitä sä sanot? Mitä sä sanot? No mä oon kyllä ihan rehellisesti sanonut, että Ahmedin kodissa varmaan ajatellaan, että Allah tämän kostaa, mutta älä huolehdi, ei sitä ole eikä se kostaa. Eikä sieltä tule vanhemmat sitten linjoja pitkin, että kyseenalaistat. Mutta siis tämä ei ole ihan ongelmatonta, niin kuin, varsinkaan sitten mitä pienempien ja konkreettimpien asioiden, siis pienempien lasten ja konkreettimpien asioiden kanssa ollaan tekemisissä. Että. No mitäs Eero? No oikeastaan tähän samaan, että siis pitää muistaa, että niin uskonnon kuin ainakin varsinkin elämänkatsomustiedon opetuksen pääsisältö on kuitenkin moraalikasvatusta, eettistä kasvatusta ja ihmisenä kasvamista. Ja siinä tavallaan uskonnottomilla lapsilla varsinkin ja useimmilla luterilaisen kirkon jäsenilläkin se uskonto on aika perifeerinen asia. Eli tavallaan just tämä, että Kalle ja Ahmed ei ollenkaan tappelisi siellä, on niin kuin, ja että miten sitä tappelua selvitetään, niin sitä ei selvitetä Raamatulla, eikä sitä selvitetä millään kantin kategorisella imperatiivilla tai millään tämmöisellä, vaan sitä selvitetään tavallaan sillä opettajan arkisella kasvatustyöllä, moraalikasvatuksella ja tällaisella, mitä tehdään perheessä ja kasvavassa määrin myös koulussa. Ja kun se on tavallaan tälle oppiaineelle annettu tehtävä, niin se on tosi iso tehtävä, ja siinä niin kuin tavallaan olisi tärkeää, että se ei jää niin kuin nyt tämän uskonnollisen keskustelun jalkoihin, vaan että tavallaan jollakin tavalla koulu hoitaa sitä hyväksi ihmiseksi kasvamista. No on aika rajoja juttuja, jos mennään katsomaan, mitä Syyriassa tuolla tapahtuu, että sitten aikuisetkin vähän siellä Ahmedit riitelevät aika rajusti keskenään. Nämähän on tosi isoja asioita. Mä itse muistan, kun olen näille vanhemmille lapsille just niin kuin aikoinaan tietenkin selittänyt, mitä tapahtuu kuoleman jälkeen ja mitä on, niin nehän on tosi vaikeita kysymyksiä. Et mäkin huomaan niin kuin joskus selittävänä, että joo, että sitä sitten kuolee ja sitten sitä niin kuin tulee maaksi ja sitten siitä tulee jotain, kasvaa vaikka puu. Ja sitten huomaa, että siinä sitten 6-vuotias huutaa, että mä en halua olla mikään puu. niin nämähän on siis tosi vaikeita juttuja, mutta sitten vaan niin kuin, sit hämää sitten tietenkin siinä sitten se, että sitten kun itse on, kun nämä on niin suuria mysteereitä ja isoja ajatuksia, niin sitten jos koulussa tulee joku, että joo, mä tiedän, että sä menet niin kuin taivaaseen ja siellä on sitten törmään Jeesukseen ja näin, niin tämä on niin kuin se juttu. Ja sitten tulee, että no niin, että opettaja kertoo, että tämä meni näin, niin on sitten sillä tavalla, että ei se nyt näin helppoa niin kuin ole. Mutta vastaan vaan. Niin, mä olisin liittynyt tuohon ja sitten tuohon aikaisempaan juttuun noista oppikirjoista, että vielä sellainen ajatus, mitä ehkä ihan kaikki tuon ajattelee uskonnonopetuksessa noissa kirjoissa, että uskontoa voidaan niin kuin tarkastella sekä niin kuin sisältä käsin että ulkoa käsin. Ja nyt tässä Karismakin sanoi tuossa, että aina joka lauseessa pitäisi sanoa ensimmäisenä, että kristinus, kun opettaa näin, on tämmöinen ja niin edelleen. Et jotenkin mä niin kuin mietin, että ihan käytännössäkin se on aika vaikeaa, että joka Jumalan lauseessa pitää sitten sanoa se, että näin sanoo kristinusko. Et ei välillä niin kuin oppitunnilla, vaan käytännössä tapahtuu niin, että siirrytään sinne niin kuin sen, voiko nyt sanoa kielipelin tai puheen niin kuin sisälle, että nyt me puhutaan niin kuin kristinuskosta sisältä käsin. Ja silloin voi oikeasti ajatella, että sitten silloin on aika tärkeää, että tuodaan semmoisia eheitä juttuja. Ja tämä liittyy ehkä siihen, mitä Satukin sanoi siitä, että myöskin ehyttää jotenkin uskonnottomuutta olisi sitten hyvä jotenkin opettaa jollain tapaa. Että välillä me voidaan tarkastella, että joo, kristinusko on tämmöinen monoteistinen uskonto, ja sitten jotkut sanoo, että se on monoteistinen, kun sanotaan kolminaisuusoppia, ja että sitä voidaan niin kuin ulkopuolella niin kuin arvioida ja panna johonkin kategoriaan. Ja filosofiahan on tavallaan sitten, tekee sitten ikään kuin antaa tämmöisiä kategorioita asioille ylipäänsä. Mutta sitten taas välillä me puhutaan sieltä sisältä käsin. Ja mun mielestä nykymuotoisen oman uskonnonopetuksen, vaikka en näe sitä täysin ongelmattomana ja mä oikeastaan kannatan aika paljon sellaista yhteistä nykyään kannatan. Mutta sen niin kuin arvo on just tässä, että voidaan tavallaan välillä puhua siellä sisällä. Mutta se tietenkin tarkoittaa sitä, että kaikki tietää, että nyt me puhutaan tämän kuvion sisältä käsin. Niin kuin jääkiekkoille puhuu jostakin matsista, niin ei tarvitse koko ajan mainita, että tämä on muuten jääkiekkoa, mistä me puhutaan. Että niin kuin, kun ne tietää, että mikä tämä konteksti on. Mutta että siinä niin kuin vaihdellaan tätä kontekstia ulkopuolelta ja sisältä.
Ja mitä vanhemmat opiskelijat on kyseessä, niin sitä jotenkin sujuvammista pystytään tekemään. Ja silloin voidaan vaikka kutsua vähän, ehkä vähän arkaluontoisiakin vierailijoita, jotka on esimerkiksi eri mieltä kuin opettaja jostain asiasta. Ja sitten voidaan oikeasti niitä juttuja avata. Mutta pienten kanssa on ihan eri juttu. Mä en niitä pieniä osaakaan opettaa. Että niiden kanssa on tavallaan on vaikeampaa, koska pienetkin varmaan osaa joskus esittää sellaisia kysymyksiä, jotka on kauhean isoja ja vaikeita. Mutta ne ei välttämättä ymmärrä, kun niin koitetaan vastata, koska ne on niin vaikeita. Että tavallaan että pienten kohdalla ehkä se omasta taustasta lähteminen on niin turvallisempaa kyllä. Mutta en mä tiedä, onko tämä nyt ainoa hyvä tapa. Toisaalta Verinne, tämä filosofia lapsille ajattelutapa ajattelee, että lapset pystyy aika pienenä yllättävänkin abstraktisti ajattelemaan. Että se ehkä pitäisi vähän romuttaa, ettei ne lapset mitään ymmärrä. Että kyllä ne ymmärtää, mutta eikä kaikki aikuisetkaan ymmärrä niitä. Että mistä oikein tiedä, että miten se ymmärrä. Onko sulla Sofia nyt niin kuin itse tässä oppilaina, niin mitä ajatuksia tämä herättää? No siis, mä oon ihan samaa mieltä tuossa, niinku, mutta käytännössähän se ainakin meidän koulussa on mennyt silleen, että puhutaan nimenomaan kristinuskosta sisältäpäin ja muista sanotaan, että niinku islamin uskon mukaan ja silleen menee se koko oppitunti. Et se niinku, tietysti riippuu sit ihan siitäkin, että millainen näkemys sillä opettajalla on siitä opettamisesta ja siitä, että miten sitä pitäisi opettaa. Et niinku, ajatuksenahan se on ihan tosi niinku, hyvä, mutta käytännössä se ei vaan sitä aina ihan mene silleen. Ja heitä vaan tähän, että miten me voitaisiin sitten puhua islamista ikään kuin sisältäpäin. Niin. Että musta olisi aika puoskarointia sitten taas. Mutta eikö se ole veroaksista jollain tavalla, että mitä se nyt, tai niinku, että samalla tavalla? Että joku voi sanoa, että jolle kristinusko merkitsee niin kuin yhtä vähän tai on yhtä vieras kuin toinen. Ja eihän se niin kuin ole kaikkien oma uskonto. Sehän se hullu juttu onkin. Joo. Koko tässä opetuksessa, tässä oman uskon opetuksessa. Se on ehkä paperilla oma uskonto, mutta ei ole sitä sillä lailla todellisuudessa. Mulle tuotiin tähän tämmöinen, Mikko kirjoitti, että ehdotan, että koulujen vähitellen yhdistyvien elämänkatsomustiedon ja uskonnon oppijoiden uudeksi nimeksi sovitaan aiheellisestikin laaja-alaisempi elämänviisaus. Inhimillistä elämää perusteellisemmin valaiseva elämänviisauksien opetus aloitettakoon noin 7-vuotiaille. Uskonteen olemuksen selittävä opetus vasta noin 12-vuotiaille. Milläs tämmöinen kuulostaisi? Ehkä. Se vaan kuvaa päästä yhteisymmärrykseen, mitä se on se elämänviisaus, mistä niin näkökulmasta. Niin. Mutta kyllähän varmaan hyvää tarkoittavat kasvattajat ja ihan älykkäät ihmiset pystyy aika paljon olemaan samaa mieltä siitä, että miten lasta on hyvä kasvattaa. Että ei me nyt ehkä niin erilaisia sitten tässä olla. Että niitä opetetaan, niitä Leenaa ja Jaanaa tai Leenaa ja Fatimaa, että miten ne sitten niinku, miten ne niinku riitansa vaikka ratkaisee. Että ei siihen nyt välttämättä, kultainen sääntö on tietysti hyvä, mutta se käy ihan paikille. Mutta ei siihen nyt sitä uskontoa kuin välttämättä tarvita. Joo, sano, siis Eero, hyvä vaan. Sanoisin vaan, että kun tässä sanottiin, että se omasta lähteminen voi olla hyvä vaihtoehto, niin toi, että siellä parilla alaluokalla opetetaan vain sitä moraalikasvatusta, niin voisi olla mun mielestä oikeastaan vielä parempi ratkaisu siihen, että sitten sillä tavalla, koska ne, kaikkien niiden täytyy kuitenkin osata olla siellä välitunnilla toisiaan niin kuin vahingoittamatta ja niin poispäin. Sitä on pakko opettaa. Ja niin kuin Tuovi sanoi, niin siihen todennäköisesti löytyy niin kuin suurten katsomusten välillä ja Suomessa niin kuin sellainen suhteellisen yksimielisyys, että väkivallattomuus, keskusteleminen, näkemysten perusteleminen, tämän tyyppiset asiat olisi niin kuin hyviä juttuja ja niitä voisi aloittaa alusta lähtien. Mä olen kyllä kirjoittanut tästä kerran, mitä mieltä mä olen, ja se ei ole ihan näin, mutta mä olisin valmis tämän, kun kenen ehdotus sen olikaan, niin ainakin allekirjoittamaan tässä. Onko teillä joku, mitä haluatte vielä sanoa? Mä voisin, luulen, että voitaisiin siirtyä ihan yleiseen keskusteluun tässä pikkuhiljaa, koska mä luulen, että päästetään helvetti valloille. vai onko se taivas? Mutta onko joku, mitä haluatte vielä sanoa? Joo, ole hyvä. No ihan vaan lyhyesti tähän keskusteluun siitä, että tavallaan en itse ole niin opetustehtävissä ollut, mutta kuinka tavallaan vaikeata tai monesti itse mietin, että kuinka vaikeaa se on niin kuin kertoa että myöskin aika nuorille lapsille se, että on olemassa kysymyksiä, joihin on helpompi saada vastauksia tieteen ja tutkimuksen ja ihmisen niin kuin tiedonhankinnan keinoin. Ja sitten on asioita, joihin on vaikeampi saada vastauksia. Ja että nyt katsomukset ja uskonnot kuuluvat niin kuin sille alueelle,
jossa on paljon erimielisyyttä ja jossa on, on kysymyksiä, joista niin kuin samoilla tiedoilla varustetut järkevät ihmiset päätyvät keskenään poikkeaviin ratkaisuihin. Että on olemassa sellainen katsomusten ikään kuin vyöhyke ja niin kuin tavallaan ikään kuin tämä perusasia, jos tulee selväksi niin kuin opetuksessa, niin, niin mun mielestä sen jälkeen on helpompi puhua myöskin täällä niin kuin tavallaan sen tietyn katsomuksen sisällä, sisäpuolisesta näkökulmasta. Onks, jos siirrytään yleisölle täältä, niin haluaako, mä yritän jakaa, olepa hyvä siellä, vanha kollegani. Ole hyvä. Kuka ottaa pallon kiinni? No, onko Kimmo vaan? Olen itsekin ollut kirjoittamassa Evlut-uskonnon oppikirjoja ja niin kuin pidän sitä varsin hyvänä käytänteenä meillä, että Suomessa kuitenkin on tutkijoita, niin kuin yliopistotutkijoita, jotka niitä uskonnon oppikirjoja kirjoittaa. Toki siellä on niin kuin opettajia myös. Ja toki siellä on niin kuin opettajia myös, ne on yhteistyöstä tehty opettajien kanssa. Et tavallaan mitä muuta voidaan odottaa tai olettaa ja toivoa, kun että ne on tosiaan mahdollisimman teologisesti sivistyneitä ihmisiä, jotka niitä kirjoja kirjoittaa. Mutta näissä on aina se, tietenkin se, niin kun se kustantajan paine on siihen, että sen kirjan pitää myös myydä. Ja sen takia sitä yritetään aina niin kun tehdä niin helppoa kuin mahdollista. Hei, täällä on yksi kysymys Tuoville, että täällä on vaan, että miksi vain uskonnolliset tai ET-katsomukset, miksi ei myös poliittiset katsomukset, niin suuri puolue pitämään aamun avauksia, niin miltä tämmöinen, että otetaan sitä politiikkakin kehiä, miltä se kuulostaisi? Ei mun mielestä olisi mikään ongelma, siis se olisi aika kiinnostavaa. Tämä on aika kiinnostava kysymys tämä aina, että aina pelätään sitä uskonnollista indoktrinaatiota uskonnonopetuksen piirissä. Mutta sitten kukaan ei ole huolissaan siitä, että vaikka historianopettajat sitten poliittisesti indoktrinoisi opiskelijoita siellä historian tunnilla. Siellähän yhteiskuntaopissa pystyisi kauhean hyvin sitä tekemään. Sitähän ollaan ollut huolissaan vain 70-luvulla siellä Pirkkalassa, kun oli se kommunistinen kokeilu. Niin se on ainoa, missä siitä on keskusteltu. Mutta siis tämä on mun mielestä aika jännä kysymys. Ulahtiko? Mitä? Ulahtiko? Siis mä olin silloin lapsi, mä en kauheasti muista siitä eikä tiedä, mutta vaan että siinä oli historiassa vaan esitettiin semmoisena niin kuin hyvin niin kuin marksilaisesta näkökulmasta historia koulussa, niin siihen nousi kauhean meteli. Siitä on tehty joku tutkimuskin, se on ihan kiinnostava episodi kyllä. Mutta siis mun pointti on niin kuin se, että mikä ettei, mutta ei se nyt ehkä ihan sitten voi taas mennä niin kuin ilman, että koulu sitä jollain tavalla kontrolloi. Mutta kyllä mä nyt sanoisin, että esimerkiksi poliittisia toimijoita ja poliitikkoja käy meidän normaalikoulussakin vierailemassa aina välillä. Itse asiassa on ollut viime aikoina kokoomuslaisia. Tässä heräsi sellainen kysymys, että onko tämä nyt joku kokoomuksen toiminta niin kuin ympäristö. Että ihan ne olisi tietysti varmaan, että monista eri puolueista. Kyllähän näitä käy siis muun muassa. Miksei voisi pitää päivänavaustakin? Mutta en mä näe, että sitten ehkä siellä sellaista poliittista julistusta äänestäkää minua. Ei se nyt ehkä ihan sillä tavalla. Mutta siis ei minusta koulua voi sitten joka suuntaan, että ei mikään estä. Onko jotain tullut, jotain kysymyksiä nyt sieltä? Anteeksi. Sä annoit joo, mutta mä en oikein, sä kysyit jostain pahiksista jotain, mä en ihan ymmärtänyt. Mutta sä oot kysyä kohta itse, mutta täällä lukee näin, että Suomessa luterilaisuus on enemmistö, katolisuus. Tai katolilaisuus ehkä, vai onko se, miten se sanotaan, katolisuus vai katolilaisuus? Katolisuus, mutta molemmat käy, okei. Vähemmistö maailmanlaajuisesti toisinpäin, miten hyvin tämä käy ilmi opetuksessa? Tarkoittaako tämä nyt sitten, että opetetaanko katolilaisuutta sitten Suomen koulussa? Kyllä mä ainakin opetan paljon, koska se on kuitenkin hirveän tärkeä. Siis maailman kristitystä on suurin osa katolilaisia, että olisi vaikea ohittaa sitä. Ja jotenkin ihan pidän sitä tärkeää. Vaikka kuinka onkin luterilainen opetus, niin ei se sitä tarkoita. Jos toi tarkenna. Kysymys on siitä, että kuinka kouluopetuksessa käy ilmi se, että luterilaisuus on maailmanlaajuisesti hyvin pieni. Just. Osa kristityskoa, eikä se ole se suuri uskonto, vaikka se Suomessa näyttäytyy näin. No, mä nyt sanon niin, sano vaan lyhyesti, että se on aina opiskelijoille yllätys. Niin mä aina vertaan sitä siihen, että se on kuulkaa vähän kuin tämä jääkiekko, että me luullaan, että jääkiekko se on se maailman niin kuin suurin urheilulaji,
mutta ei sen oikeastaan olekaan, tai puhumattakaan salibändistä. Et vaikka me ollaan siinä hyviä, niin se ei tarkoita sitä, että se on niinku kaikille maailman ihmisille. Että tämä on yllätys, mutta kyllä mä yritän tämän tuoda esille, että on aika pieni joukko. Jos eteen osalta vastaan, niin eteessä hän 2003 opetussuunnitelmissa lisättiin kristinuskon roolia, kun sitä aikaisemmin vähän pelättiin, mutta se on kuitenkin se uskonto, jonka lapset niin kuin ensisijaisesti kohtaa, ja meillä on jonkun verran sitä, mutta mä ulkomuistista en osaa sanoa, että kuinka paljon sitten sanotaan näitä kristinuskon eri suuntausten välisiä eroja käsitellään. Et lukiossahan sitten tämä on niin sanottu vitoskurssi, joka on syventävä kurssi, joka ei valitettavasti maanlaajuisesti toteudu juuri koskaan tai hyvin harvoin. Eli lukiossa sitä ei juuri käsitellä. Perusopetuksen niin kuin kulttuurikurssissa on tämmöinen kristinuskohistoriaa käsittelevä kohta, että periaatteessa käsitellään, en tiedä kuinka paljon käytännössä. Käydäänkö muuten kuinka paljon läpi siis noissa niin kuin sanotaan nyt vähän tämmöisiä pimeämpiä puolia, niin kuin inkvisiitiota tai noitien polttamisia ja muita, niin kuinka paljon tämmöistä niin kristinuskohistoriaa käydään noissa läpi, kun en ole lukenut viime aikoina uskonnon kirjoja? Kyllä niin siellä kirjoissa mainitaan, mutta nyt ihan vähän aikaisemmin luin jo mun artikkelin inkvisiitiosta, ettei se ollut ollut niin paha. Kun ne ajattelevat, että tämä on sitä myöhempää. Tämähän on niin kuin Putin tekee niin kuin historian tutkimukselle tuo. Historian tutkimukselle tai että katolinen kirkko keskellä ei väittänyt, että tämä on pannukakku. Että sekin on tämmöistä propagandaa. Että nämä on ihan niin kuin vakavasti otettavia historian tutkijoita, jotka heittää tämmöisiä. Niin ja keskitysleirejä ei ollut. No, että kaikenlaista. Niin, mutta siis kyllä niitä käsitellään, mutta aina voidaan tietysti keskustella siitä, että on ne painotukset sitten oikeita. Ja siinä tietysti varmaan on opettajan ammattitaidostakin kyse, että aika laaja alue pitäisi niin kuin handlata, että ei kaikki ole historian asiantuntijoita valitettavasti. Mä kysyn aikoinaan mun omalta uskonnon opettajalta silloin, kun mä vielä tunnella vielä kävin, että miten Martti Lutherin kirja juutalaisista ja heidän valheistaan, missä hän sanoi, että kaikki juutalaiset pitää tappaa, niin sanoin, että miksei tästä käydä läpi, että kun kuitenkin meidän uskonpuhdistajia, niin hän vaan sanoi, että se oli virhe. Ja sitten se oli virhe ja hän päätti sen näin ja siitä ei puhuta, mutta sulla oli Kimmo joku kommentti. Eero vähän vastasikin tuohon jo, niin kuin yritin tuoda kanssa sitä esille, että esimerkiksi näitä niin kuin Suomen uskonnollista kenttää käsitellään niin kuin lukion vapaaehtoisessa uskonnon kurssissa, että aika harvat siitä pääsee niin kuin perille. Ei sitä vaata niin. Just. Se ei ole suosituimpia, mutta niin kuin omasta mielestäni se olisi yksi tärkeimpiä asioita, mitä voisi muutkin kuin evoluutio-oppilaat niin kuin saada käsityksen siitä. Ei ne evoluutio-oppilaatkaan valitse sitä. Niin. Okei. Okay. Hei, tuli tämmöinen, palataan tuohon nimistä, sanoit tuossa Tuovi alussa, että 50% nimistä kristillisperusteisia, niin eikö se ole merkki suomalaisen nimikulttuuriperinteen tuhoamisesta, että onko voittaja, valloittaja kulttuuri ilman muuta säilyttämisen arvoinen, ja etteikö pitäisikö meillä olla sitten muinaisia suomalaisia nimiä, ja, eikä niin kuin. Kyllä, mitä on niitä. Ja mä en osaa sanoa, mä en ole asiantuntija, että miten se on kehittää. Miten kehitys on mennyt. Nykyään on taas kauhean suosittuja kaikki Samuel ja tämmöiset oikein pitkät, vanhahtavat, raamatulliset nimet. Se on jännä. Mutta siis eihän sitä nyt tarvitse ajatella, että siellä nyt joku, että ihmiset sitä kovin niin kuin uskonnollisesti sitä nimeä antaa. Se annetaan semmoinen, mikä kuulostaa hyvältä. Mutta se vaan just kertoo sitä, että ei sitä irti pääse. Että jollain, mutta mähän yritin tuossa alustuksessa puhua siitä, että no mitä se nyt sitten tarkoittaa? Että okei, sulla on raamatullinen nimi, Petrilläkin on raamatullinen nimi Petruksesta Pietari kaimalla. Mutta että mitä se nyt meinaa? Sitten se sulle varmaan meinaa yhtään mitään. Saanko kertoa, että historiallisesti isänimi on Abraham? Niin, hieno. Se on hieno. Näitä on vähän. Hieno nimi. Ei ole pikku Abraham. Täällä on aika paljon näitä, mitä on tullut tänne Twitteriin, niin tämmöisiä, mitä on käyty tässä läpi jo, että onko nyt joku jollain kysymys mielessä, mitä ei ole tässä. No niin, hyvä! Tässä ei puhuttu yhtään vielä rahasta. Katolista kirkkoa on sanottu maailman suurimmaksi liikeyritykseksi. Selvä kysymys jollekin, mikä merkitys sillä on, että meidänkin kirkkomme on myöskin erittäin suurta budjettia käyttävä elinkeinojärjestelmä. Mikä merkitys on sillä sen pyrkimyksellä tunkeutua kouluun? Kukas haluaa ottaa kopin? Mä voin ottaa semmoisen kopin, että sillä on varmasti ainakin sellainen merkitys, että tästä uskonnon opetuksesta keskustelu on sen takia vaikeata, että siitä vakavasti keskustelu avaa näitä muitakin valtiokirkkoerostamiskeskusteluja ja sitten ruvetaan puhumaan verorahoista jossakin vaiheessa ja sen takia tämä koko aihepiiri on vielä tältäkin kannalta hankala, jos se on niin kuin aatteellisestikin hankala.
Ja onhan tuo... Okei. Jos mä voin jatkaa. Joo, tuosta, niin siis onhan se, että silloin jos ajetaan sitten sellaisen, esimerkiksi tässä on käynyt esille, että siis Suomen malli, niin kuin se, että on erilaisia uskontoja ja sitten eteetä, niin se ei ole sinänsä niin ainutlaatuinen, mutta se mikä meillä on ainutlaatuista, että se kytkeytyy tähän jäsenyyteen. Ja se on myös outoa ja helposti niin kuin ihmisarvoa ja tätä just tätä, niin kuin se väistämättä aiheuttaa sen, että se uskonto on pakko paljastaa siellä koulussa. Se on niin kuin outo piirre, mutta se, että siitä on vaikea päästä eroon, vaikka sille ei ole oikeastaan minkään valtakunnan järkiperusteita, niin johtuu juuri siitä, että kirkko on niin vaikutusvaltainen toimija suomalaisessa yhteiskunnassa. Koska mä turhaan arvailen, mutta näyttää kuitenkin siltä, että he ovat katsoneet, että tämä niin kuin pakollinen evankelis-luterilainen uskonto on sitten kirkon kasteopetuksen kannalta tärkeä asia. Mutta että se on tietysti kysymys, että he välttämättä sitä kysyttäessä sillä lailla ilmoittaisi, että se on sitä voi miettiä ja tutkia. Mä en ole alan tutkija, en osaa sanoa tarkemmin. Mutta selvää on se, että kirkko on erittäin vahva toimija. Ja myös ortodoksinen kirkko on erittäin isoilla oikeuksilla ja resursseilla varustettu toimija silloin, kun puhutaan katsomuksellisesta kentästä. Ja eikö se ole niin, että nyt jos on kirkolla hätä jäsenyyksien niin kuin poistumisesta tai että yhä enemmän ihmiset eroaa kirkosta. Ja mä kysyin Helsingin seudullakin, niin esimerkiksi kastaa, onko se nyt enää puolet, että esimerkiksi kastetaan lapsia, niin eikö se ole just niin kuin pitää omista tiluksistaan kiinni ja sillä lailla änkeä sinne kouluun. Näette sitten tämmöistä, että siinä on, mitä sä oot, niin. Hän sä taisi niin. Sanoa, että kirkko soluttautuu kouluun tai änkeä kouluun, että kyllä mä nyt näkisin, kun mä yritin sitä katsausta vähän sanoa, mikä meidänkin koulussa on ollut, niin kyllähän kirkko on ollut niin paljon vahvemmin läsnä koulussa, ja se on niin kuin liudentunut siis tässä viimeisten vuosien aikana. Tuleeko se kehitys jatkumaan, mitä luulet? Eikä kirkko niin kuin hänkee kouluun, mutta tarjoaa palveluitaan kyllä. Ja mun mielestä tämä on musta niin kuin sinänsä koulun kannalta sellainen, on niin kuin ostajamarkkinat, että koulu voi tarttua niihin palveluihin, jotka koulu näkee hyväksi. Ja jos on semmoinen koulu, joka on niin monikulttuurinen, että ei ole mieltä esimerkiksi vaan luterilaisten kanssa toimia, niin sitten joko toimitaan monien kanssa tai ei toimita kenenkään kanssa. Et sehän on koulustakin, ei mikään laki määrää, että koulun pitää tehdä seurakunnan kanssa yhteistyötä. Eli se on koulun rehtorista sehän aika pitkälle kiinni. Sehän on koulun ja rehtorin ja vanhemmatkin tietenkin siihen kantansa sanoo, mutta semmoinen kansalaisaloite oli kai viime talvena, että haluttiin nimiä sellaiselle paperin, että tavallaan koulun täytyy tavallaan tarjota näitä uskonnollisia tilaisuuksia. Niin semmoista just kertoo, että kaikilla niin kuin Suomen Sionin niin kuin uskovaisilla ei ole ihan tämä niin kuin ihan selvinä, että mikä se koulun tehtävä on. Että ei se siis, ei valtiovalta voi niin kuin määrätä, että nyt että ei valtiovalta voi määrätä koulua, että kunnan koulun pitää järjestää kirkkoja. Että musta se täytyy lähteä niistä ihmisistä ja sitä yhteisöstä, joka sitä haluaa. Mutta ei se koulun tehtävä koskaan. Että koulu ne määrää ja hei vaan ne pihalle sitten, jos ne siellä niin kuin ahdistaa ihmisiä, niin saarnaa jotain sellaista, niin ei sellaista tarvitse kuunnella. Niin. Niin mitä Kimmo? Niin, oikeastaan vähän samaa voisin tuonut tässä esille, että kauhean usein jotenkin kirkko nähdään hirveän vahvana ja yksisuuntaisena toimijana. Että kyllähän se käytännössä kuitenkin usein on niin, että se myös ruohonjuuritasolta tulee paineita niin kuin myös sellaiseen suuntaan, johon välttämättä kirkko ei niin kuin mene. Mutta hyvä esimerkki tästä on just, että jos suomalaisilta kysytään, niin kuin, että haluatteko te, että suvivirttä lauletaan koulussa, niin 94% on sitä mieltä, että se on vähintään ok. Että se on niin kuin äärimmäisen pieni osa, joille se on, että myöskin suomalaiset itse niin kuin haluavat, ja sieltä niin kuin tavallaan tulee paineita niin kuin kirkon suuntaan. Että ei se ole pelkästään niin, että kirkko niin kuin änkeää joka paikkaan. Toki se on iso ja vaikutusvaltainen toimija, sitä sanon ollenkaan. Joo, sieltä herra siellä, portaiden yläpäässä. Mitä mieltä olette tästä keväisestä koulusta, mitä tuolta viiden ympärillä? Kun se tällainen kulpoistus, niin kukaan ei ole vaatinut sen poistamista. Se poistamista ei tehty päätöstä, ja silti sitä keskusteltiin. Mistä se johtuu? Valitus ja kantelu, kumalaiset päätös siitä, ne ei koskenut sitä kyseistä,
Joo, ole hyvä vaan vastaan. Mä sanoisin, tämä on vaan niin kuin mun oma näkemys tästä, että siinä kanavoitu jotenkin sellaisen aika maallistuneen suomalaisen, ehkä kuuluu kirkkoon, mutta jolle uskonnollisuus ei ole kovin tärkeää. Kanavoituu niin kuin tällaisen ihmisen sellainen tunteisiin vetoavan uskonnollisuuden symbolin uhkaaminen. Eli suvivirttään liittyy hyviä fiiliksiä. Toinen, jos mietitte, mitkä tilaisuudet täyttää kirkkoja. Ne on kauneimmat joululaulut, Tampereen tuomiokirkko, kauneimmat joululaulut, erilaiset pääsiäisajan passiot, konsertit, ja kolmas oli nyt Juise-kirkko, Juise-lauluja, jotka onkin hienoja. Niin, näihin ihmiset menee, ja sitten tämä suvivirsi. Ikään kuin sellaiset, jotka ei ole mitenkään semmoisia perinteisiä Jumalan palveluksia, mutta jotka kantaa vahvoja tunteita. Niin tätä nyt niinku uhattiin, ja sen takia ihmiset nosti meteli. Mutta ei tämä kaikille nyt niin haluaa. Eikö se ollut niin, että se oli joku otsikko, oliko se Tiltalehti, tai joku halusi klikkauksia, niin sehän provosoitiin niin kuin lehdessä, että tästä on kysymys, vaikka ei se itse asiassa ollut. Niin, mutta sitäkin ollut. Kyllä. Vai oliko tämä se? Se on just se, että nimenomaan ei ole kysymys siitä. No, mutta Satu, sulla oli. Joo, no siis mä oon tätä hate mailia lukenut aina joka kevät, kun meidän koulussa ei ole koskaan sitä suvivirttä laulettu. Ja kun ei se tavallaan meillä, kun ei sitä koskaan siellä laulettu, niin se ei me niinku ymmärretty, että se on niinku big issue. Mutta siis jotenkin mä oon ajatellut niin että siinä jotenkin, paitsi tämä mitä sä sanoit, niin sen lisäksi vielä siinä jotenkin kulminoituu semmoinen, että ihmiset sitä myötä, että jossakin koulussa ei laulettu suvivirttä, havahtu siihen, että maailma voi muuttua. Ja se oli se kauhistuksen paikka. Ja siitä tuli semmoinen hirveä reaktio, että jostain jutuista täytyy pitää kiinni, että maailma ei muutu liian nopeasti. Joo, niin tuossa oli jännitty, kun Kimmo kysyi tuolta ensin. Joo, siis. Niin tässä on niin kuin monta, että totta kai media toimii omalla logiikallaan ja jotta niin kuin saadaan ikään kuin lööpejä ja lukijoita ja otsikoita, niin sitten nostetaan sellainen aihe, joka tiedetään, että se niin kuin iskee johonkin niin kuin herkkään paikkaan. Mutta mun mielestä on, niin kuin, mä itse rinnastan tämän tämmöiseen, niin kuin Tanskassa on nyt tilanne se monissa seurakunnissa, että ihmiset ei enää käy lainkaan kirkossa, niin niitä kirkkoja on ruvettu sulkemaan, ottamaan pois käytöstä. Niin se, että kirkko suljetaan, vaikka siellä ei kukaan käy, kun se kirkko suljetaan, niin kansa tulee barrikadeille. Eli siis tavallaan se pelkkä näiden uskonnollisten symbolien läsnäolo yhteiskunnassa on hirveän tärkeä. Ja sitten kun tulee joku tällainen asia, joka uhkaa näiden symbolien niin kuin läsnäoloa, niin se koetaan, ja hyvin usein siihen liittyy sitten se, niin kuin taustaoletus tässäkin virsikeskustelussa, hyvin monissa keskustelussa on se, että nyt niin kuin jotenkin tämä monikulttuurisuus tai muslimit tai jotkut on niin kuin sitä vaatimassa, mistä ei niin kuin lainkaan kysymys. Et semmoinen niin kuin kansallinen identiteetti on tässä enemmän niin kuin uhattuna kuin, niin kuin ihmisten uskonnolliset tunteet tai jotenkin luterilaisuus. Se oli tuossa somessaan käytiin hirveästi keskustelua, mä kiitän tuolla niin kuin tosta, kun mäkin laitoin moneen kertaan niin kuin sinne niin kuin jotain omana mielipiteenä, että musta suvivirsi on ihan ok, se on niin pitkä perinne ja se on tuolla ihossa ja pääsisässä niin kuin kaikilla, niin tästä ei ole kysymys, vaan niin kuin, että nämä muut asiat, mitkä siinä oli, niin se aina se keskustelu meni siihen, että mutta kyllä se suvivirsi pitää kuitenkin laulaa, että joo, mutta kun en mä nyt ole siitä kysymys, että se aina meni se keskusteluketju siihen, mutta sulla oli joku vielä. Sama kuin sulla vielä, että en tiedä, onko se tahallista, mutta siis just tämä sun alkuperäinen kysymys oli tämä, että kun se ei oikeasti koskenut suvivirttä, joka on koulun juhlat, joista eduskunta on päättänyt oikein tai väärin, mutta päättänyt, että ne uskonnolliset elementit siellä ovat kulttuuria. Ja tässä oli kysymys niistä oikeista uskonnollisista tilaisuuksista. Ja sitten se käännettiin, niin okei, onko se media vai onko se myös joku tahallista, koska tämä suvivirsi herätti. Meidän kaikkien, me ollaan käyty 9-12 vuotta sitä koulua, tiedetään, että kesäloma alkaa. Se on niin hyvä fiilis täysin riippumatta siitä, mitä siitä uskonnollisesti ajattelee. Ja sen takia, niin kun, että onko tässä että musta on aika tärkeää, että pidet just toi, mikä on sun kysymyksen taustalla, että pidetään erossa nämä asiat, koska se on niin vaikeaa. Niin kyllä se oli sielläkin jossain keskustelussa, missä sinäkin olit puhumassa tämän Kallion kirkkoherran kanssa, niin sehän vetäisi se heti siellä esiin, että miten tämä suvivirsi sitten, että mikä oli musta. Että sehän lähti heti niin kuin lällällään niin kuin tyyli, että se tuntui tosi omituisena. Hei, täällä on ollut. Joo, mutta ota, täällä on ollut käsi ylhäällä pitkään, otetaan sitten sen jälkeen, jos mä yritän tässä nyt niinku. Kirkkoa tai uskontoon on kuitenkin se suvivirsi, ja ehkä ei tarvaa, eivätkä he ole tietoisia niistä koululaisen palveluksissa aamun avaus.
Joo, ole hyvä. Taisin lukea Vapaa-ajattelijan sivuilta syyn tähän suvivirsikohuun. Varsin vahva aloittaja oli kuulemma kirkon asunnossa asuva Hesarin toimittaja Ulla Appelsin, joka kirjoitti tästä aiheesta, ja siitä se roihahti. Niin se pitää muuten paikkansa. Joo, kyllä. Tämä oli kommentti. Tässä ei ollut varmaan kysymystä, vai tämä oli vain kommentti. Saanko minä vielä kommentti ihan lyhyesti sinulle? Totta kai. Niin, mä kyselin silloin viime keväänä 9-luokkalaisilta, en laajalta porukalta, mutta kyselin, että onko teistä tärkeä. Taisi sun käden yllä. Yllättävän moni siitä 9-luokkalaisten uskonnonryhmästä sanoi, että no ei se nyt niin tärkeä ole. Mä sanoin, että no mitä sitten, jos ei sitä laulettaisi, niin mä sanoin, no joo, että no voidaan se laulaa, mutta ei nyt. Niin kuin, että jotenkin, että se oli aika niin kuin, keinotekoinen kyllä se kohu. Ja sitten mä itsekin ajattelen niin kuin sitä, että varmaan sellaiset ihmiset, jotka on niin kuin aktiivi seurakuntalaisia, ja minä itse en ole kyllä kovin aktiivi, mutta olen seurakuntalainen kuitenkin, niin musta on kauhean kiva laulaa suvivirsi ihan alusta loppuun, kaikki säkeistöt, nekin mitä ikinä koulussa on laulettu, niin jossain kirkon jumalanpalveluksessa kesän korvalla, niin ne, jotka on niin kuin jotenkin tämmöisissä uskonnollisissa kuviossa mukana, niin nehän saa laulaa sitä siellä ihan onnellisena ihan vaikka kuinka paljon. Että tämä on jotenkin nyt sitten, tämä on niin kuin sellaisten ihmisten, jotka ei oikeastaan käy kirkossa sitä laulamassa, vaan joille se on niin kuin vaan joku symboli, niin se on musta jännä. Mutta ei nyt mun mielestä tätä nuorta polvea ole niinkään. Mulle selvisi vasta niin kuin tässä keskustelussa, että sillä on hirveän isot historialliset perinteet, se liittyy nälänhätään Suomessa ja kaikkea. Joo, sekin on niin kuin ihan kiva, kun niin kuin jotenkin tuli, että sekin sai ihan uuden merkityksen. Ole hyvä. No siis henkilökohtaisesti nykyään se on niinku sellainen, että kyllä mä sen siedän, että ei se ole niinku mulle niin iso ongelma. Mä muistan, että niinku joskus lapsena ala-asteella mua ärsytti ihan suunnattoman paljon se, että mut laitettiin laulamaan jotain niinku uskonnollisia lauluja. Et siis siis eihän se niinku oikeasti ole niinku mikään sellainen, että jos laulat huvivirran, niin sit sä oot niinku joku kristitty. Et eihän se niinku ole käytännössä niin iso asia. Mutta kyllä mä muistan, että se mua ärsytti niinku lapsena. Mutta enhän mä ole ollutkaan niissä koulun kautta kirkon tilaisuuksissa esimerkiksi just niinku keväisin tai niinku joulusin, niin vissiin ykkösluokalla on viimeeksi ollut. Et mähän en silleen niistä niinku siinä mielessä niinku periaatteessa tiedä, että mä oon aina sitten jättäytynyt niistä pois. Miten tuollainen välikysymys Sofialle, että miten meinaat jatkossa toimia? Meinaat sä olla niin kuin aktiivisesti jotenkin uskonnottomien asiaa ajaa, niin kuin, vai että oli, niin kuin, mitä tästä eteenpäin? No ja, siis, ja jos ajat, niin mihin, mitä asioita ja mihin sä meinaat puuttua? Sanottuna se koko niin kuin viime syksynenkin, niin sehän oli ihan kuin taistelisi tuuli myllyä vastaan, että se rehtori otti sitten sen oman kantansa ja sanoi, että koulusta ei mitään niin kuin uskontokuntien niinku taistelutannelta otettu, kun mä ehdotin sitä, että siellä olisi niinku monesta eri uskontokunnasta sit pitämässä niitä aamunavauksia, eikä pelkästään niinku siitä, niinku kuka tekee koulun kanssa yhteistyötä, niin se niinku suuttui siitä ihan hirveän paljon. Ja nythän siellä ei ole ollut mitään niinku uskonnollista, koska se koulu palo silloin. Ihme! mutta niin tarkoittiko tämä, että et aio jatkaa aktiivisesti enää? Että... No, siis mä oon nyt ottanut vähän sellaisen linjan, että niinku ihan rehellisesti sanottuna mä voin sietää sen, että jos mut joskus laitetaan niinku kuuntelemaan jonkun niinku puhetta. Et munhan ei ole itse pakko periaatteessa sinne rukoilla, mutta et niinku, olisi toisaalta ollut ihan kiva, että siitäkin kunnioitettaisiin vähän, että niinku otettaisiin huomioon se, että koulussa on muitakin kuin ne kristinuskoon kuuluvat ihmiset. Mutta sä oot niinku tavallaan nyt osasi tehnyt tässä, että et lähde enää barrikaadeille. No siis mähän oon enää siinä koulussa vaan vuoden, mulla on niinku yksi kokonainen vuosi ja sitten mulla on kirjoitukset enää jäljellä. Et niinku, nyt kun siellä ei ole ollut mitään tänäkään syksynä siinä niinku uudessa, siinä niinku korvaavassa koulussa,
niin jos siellä ei nyt tule olemaankaan mitään, niin en mä aio sitä niinku enää jatkaa silloin, kun mä en itse ole niinku missään koulutus. Niin, että se oli sun oma... Koit sä mitään painostusta tai kostettiinko sulle mitenkään? Että, no siis No siis kyllä mä niinku olen sen huomannut, että aluksi jotkut niinku opettajat suhtautuivat muuhun vähän eri tavalla. Että ne oli vähän sellaisia niinku kylväkiskoisia mua kohtaan ja se rehtori ei kattonut mua silmiin, vaikka mä moikkasin sitä käytävillä. Mites toi aika hurjaa? No siis eihän sillä mulla, siis en mä niinku ota sitä itteeni. Se on mun mielestä niinku sen ihmisen ongelma, kuka siitä loukkaantuu niin paljon, että mä haluan niinku itselleni niitä oikeuksia, mitkä mulle kuuluu ja ylipäänsä kaikille siinä koulussa. Mutta nykyään se moikkailee mua jo silloin tällöin, jos sille sattuu jotain. Aika. Joo, mikä kerro mulle, mikä meidän aikataulu toive on ja mitä tässä... Mitä... Joo. Okei, okay. Onko panelisteilla, pitäisi teidän poistua tai muuta, että ollaanko vielä, puolenhan on enää 10 minuuttia. No niin. Elikkä siis ollaan, voi ruveta vetämään loppupuheenvuoroja tai muuta, vai että, mutta et, siis 10 minuutin kuluttua loppuu tämä koko, loppuu koko leikki. No, mutta siellä, herra. Täällä herra, iso herra vastaas nyt. Okei, siellä ole hyvä. Noinhan se ei mene, mutta haluaako joku sanoa? Niin joo. Niin siis toihan on tietysti se valinnaisuuden ongelma, että mä tässä sanon Raamattua siitä erään mielelläni, että henki on altis, mutta liha on heikko. Että kyllä ihmiset ehkä ajattelee, että olisi hyvä opiskella jotain, mutta jos ei sitä ole pakko, niin aika harva ei tekisi paljon mitään, jos ei olisi pakko. Että käytännössä tavallaan, niin ehkä se nyt sitten on meidän niin kuin valtiovalta määrittelee siis tuntijaossa, että kuinka paljon mitäkin opiskellaan, mitkä oppiaineet on pakollisia ja kuinka monta kursseja ja mitkä on valinnaisia. Ja tämähän nyt tietenkin on vaan se on nyt esimerkiksi lukion tuntijakoa miettii nyt valtioneuvosto ja pitäisi päätös tulla piakkoon toivon mukaan. Niin se on aina jonkun arvopohjan ja jonkun lobbaamisen ja näkemyksien tulos. Niin, mä näkisin, niin kysy vaan. Mä näkisin henkilökohtaisesti, jos päippaakin panelistista yhtäkkiä, niin näkisin se ainakin niin, että se on selvä, että matematiikka tarvitaan maailmanselityksen kannalta, tai että se on niinku taito, lukeminen, kaikki tällainen. Että nyt jos ruvetaan opettamaan niinku enkeleiden olemassaolosta, niin se on niinku vähän eri asia. Mä oon aina itse sanonut, että kun sanotaan, että on elämään kuoleman jälkeen, niin sanotaan, antakaa nyt joku todiste siitä, niin mulla ei ole kyllä kukaan tuonut sitä todistusta vielä. Et, oikein. No ei ole mulle vastannut, mutta. Okei, no niin, hyvä, siellä. Niin, en mä tuohon olisi vaan sen kommentin, että nämä katsomusaineet asettuu koulussa eri tavalla, koska ne on ainoita aineita, joihin liittyy nämä perusoikeudet ja tämä uskonnon vapaus, että muihin aineisiin ei liity vastaavanlaisia perusoikeuksia. Hei, mä omasta puolestani niin haluan kiittää kaikkia panelista ja tosi paljon. Oli ilo ja kunnia saada tässä toimia.
teidän kanssanne ja yleisölle kiitos. Et mun puolesta tässä kohtaa niin kiitos ja kumarus. Tämä oli minusta erittäin mielenkiintoista.